Tosiaan tervetuloa kaikille ja aloitellaan siitä, että kerron lyhyesti tästä meidän hankkeesta. Tästä akuutti agrotekonomika on toinen näistä järjestävistä tahoista pienestä vesiensuojeluhankkeen ohella. Eli akuutti agrotekno on tällainen tiedonvälityshanke tavoitteena lisätä tämän Etelä-Pohjanmaan alueen maatalousyrittäjien ja urakoottijoiden taitoja erityisesti niin kuin kustannustehokkaan lannoituksen ja energiansäästön osa-alueella. Järjestetään näitä tilaisuuksia, missä keskitytään näihin aihealueisiin, justiin tätä niin kuin tuotantopanokset tehokkaasti käyttöön, uuden teknologian hyödyntäminen ja näin päin pois. Sen ohella ollaan myös julkaisemassa, ollaan osin jo vähän julkaistukin, niin tämmöistä verkkomateriaalia sitten. Että tässä on nyt tosiaan tämä biokaasupäivä. On meillä tänään käsillä tässä ja sen jälkeen viikon päästä meillä on toinen tilaisuus, tämä sähkökäyttöiset maatalouskoneet seminaari Ilmajoella, Imolla. Niin sinne on kaikki tervetulleita, ketkä vaan kynnelle kykenee, että sinne on vielä ensi maanantaihin asti on ilmoittautumisaika. Ja sitten on vielä tulos loppuvuodesta kautta ensi keväänä tilaisuuksia, webinaari, seminaarimuotoisia. Muun muassa kirjoitusravinteet on yksi teema, mistä on puhuttu, niin hanke on siis huhtikuun loppuun ensi vuonna, niin vielä ehditään tekemään monenlaista toimenpidettä. Hankkeen toteuttajina ollaan Meseamkista, sitten on ProAgria, Etelä-Pohjanmaa ja sitten on Sedu, Ilmajoen Sedu tai Seinäjoen Sedu. Ja hanketta rahoittaa Etelä-Euroopan maaseudun kehittämisen maatalousrahasto ja sitten siinä on hankkeen näitä sivuja, löytyy tuolta projekti sivustolta Akuutti Agrotekno nimellä ja sitten mun yhteystieto on siinä. Ja nyt sitten nopeasti niin voitaisiin ottaa myös vihreästä vesiensuojelua hankkeen esittely tähän perään. Joo. Ruohkakallio Jari, Ruohkakallio Etelä-Pohjanmaan nimi ja täällä on vihreästä vesiensuojelua hankkeen vetäjä Satu Järvenpää ja tämä meidän perähanke tosiaan niin meillä on teemana vesiensuojelu ja siinä sivussa sitten myös kierrätysravinteet ja niiden tehokkaampi käyttö. Ja sen takia tässä on löyty hylttyitä yhteen. Ja tämähän on niin biokaasuna siinä mielessä hyvä tapa niin kuin tämmöistä kierrätysravinnetta tuottaa. Eli siinä saadaan ravinteet hyötykäyttöön ja saadaan turvallinen lannoite. Ja voidaan käyttää erilaisia raaka-aineita siihen, että saadaan kaikki orgaaninen massa voidaan hyödyntää. Joo, eipä mulla sen ihmeempää ja mulla on tuolla standi, niin voidaan jutella lisää. Sen verran meillä on tässä hankkeessa ehkä biokaasutoimijoita kiinnostavaa, että tuossa on vesikasvia vähän kokeiltu biokaasuttaa, eli ottaa niistä kaasua irti. Ja ajatus on se, että kun vesiin päätyy ravinteita, että jos meillä on joku kasvi, joka nappaa ne ravinteet sieltä vedestä pois, voisiko sitä hyödyntää sitten biokaasulaitoksessa, että semmoisesta voidaan jutella tuon standin. Eipä muuta, meillä on hyviä luentoja paljon tässä, niin katsotaan niitä sitten sen jälkeen, kun on luennot kuultu. Kiitos. Kiitos. Joo. Tosiaan meillä on tässä tämmöinen tiivis ohjelmasetti. Meillä on tässä tulos useita esityksiä, joista ensimmäisenä meillä on Tiasen Juha pitää esityksen biokaasusimulaattorista, joten voidaan varmaan suoraan hypätä sitten siihen. Kyllä. Joo, tervehdys vaan Tiasen Juha ja Seinäjoen ammattikorkeakoulun koulusta. Lehtori, EKI-toimija nykyään. Mä oon ollut yli 30 vuoden aikana Seamkissa ja sen edeltävässäkin Ilmajoen maatalousyhtiölaitoksessa jopa opettajana ja eri rooleissa, eli tiiminvetäjänä ollut muun muassa 15 vuotta. Ja nyt on päässyt sitten viimeiset 5 vuotta suurin piirtein katselemaan näitä omia mielenkiinnon aiheita tähän TKI-puolelle. Ja yksi niistä on kyllä energiaa. Eli sattuu olemaan, että vanhassa koulutushistoriassakin on jotain energiaa. Mä luin vuoden Lappeenrannan teknillisessä korkeakoulussa energiatekniikkaa. Tuonne metsähoitajan opintoihin oli niin pirun vaikea päästä, ei päässyt ikällä viralla sisälle. Mä tein siinä vuoden niitä insinööriopintoja. Sitten metsäteknologia myös on pääaine. Ja nyt sitten Imon agrologikoulutus ja Seamkin agrologikoulutus, niin olen ollut näissä teknisissä aineissa
hyvin voimakkaasti mukana. Kaikki kiinnostaa, mikä liikkuu pyörillä tai lentää tai menee vesitse. Ja mä tässä, mun teemana olisi tuommoinen simulointi. Tässä ei nyt suinkaan tule mitään animointia, ja miten sitä biokaasua tuotetaan. Niitä löytyy varmaan nettipullollaan. Mä otin niin kuin kaksi lähtökohtaa. Tämän ekan mä käyn aika nopeasti läpi, eli tekninen suunnittelu. Täällä on teknisen suunnittelun asiantuntijoita sieltä firmoista mukana. Et voi olla, jotain tuttujakin laitteita täältä löytyy. Mahtaako tämä olla tuttu? Mä tuossa ihan kokeilin tämmöistä saksalais-hollantilaista Simba-ohjelmaa. Se on aika isolla rahalla tehty prosessitekniikan suunnitteluohjelma, jossa pystyy suunnittelemaan varsinkin tuon märkämädätysprosessin vuokaavion avulla vaiheittaa ja tosi tarkasti. Ja tämä on täysin tekninen suunnitteluohjelma. Tässä löytyy tosiaan tuo demoversio, jonka itse latasin sen koneelle ja noin päivän kokeilin. Siinä on kyllä aika jyrkkä oppimiskäyrä, että pitää olla hyvin sisällä asioissa, että saa siitä niin irti. Eli tämä ei välttämättä sitten sillä lailla auta, jos miettii vaikka maatilayrittäjä oman biokaasulaitoksen hankkimista, mutta siis suunnittelulle tämä on erittäin hyvä työkalu. Niin kun markkinoillahan nyt on tietty määrä jo nytkin Suomessa ja Euroopassa niin biokaasulaitostoimittajia. Mutta mä en tiedä, oletteko esimerkiksi Demian kanssa käyttänyt tätä tai vastaavaa? Vastaavaa, kyllä. Joo. Se tästähän saa, niinku, tässä on lähinnä vaan mainosbrosyyrin näytön siitä. Mitä sitä saa ulos, niin tosiaan koko vuokaaviona, koko tämmöisen prosessin läpi vaiheittaa. Ja sitten niinku, haluttuja lopputuloksia noin teknisesti voidaan siitä saada ulos. Eli esimerkiksi siinä näkee tuossa oikealla ylhäällä, niin on tuo kaasuvirtaama päivinä. Aika on tuossa X-akselilla ja sitten siellä on muun muassa siellä on kaasumäärää ja sitten on kahta eri syötettä. Eli siellä on maissi, säilörehu, ylijäämärehua ja sitten lantaa käytetty. Niillä on omat käppyränsä, paljon ne tuottaa kaasua. Tämmöistä selkeää tavaraa. Ja tuo vasen alakulma, niin siinä on esimerkiksi nyt sitten on mietitty tätä. Tämä on aika oleellinen juttu biokaasumärätysprosessissa, tämä orgaanisen kiinteän aineen määrä. Paljonko sitä on syötteessä mukana. Eli nyt nuo jatkossa, mitä mä näytän nuo mallit, kolme keissiä, mitä mä lasken tuolla toisella ohjelmalla, niin niissä on suurin piirtein päätetty no 2 kilon luokkaa orgaanista kiinteätä ainetta päivää kuutiometriä kohde syötteessä. Ja tämä on se normaali, aika normaali, että sanotaan voisi olla vähän isompikin. Tuossa on tosiaan, he on päivittänyt tätä ohjelmaa nyt jo, sitä on kehitetty 10 vuoden ajan ja nyt se on ilmeisesti aika finaalis jo, mutta tosiaan tekninen. Mutta sitten tätä voitaisiin katsoa sitten vähän ehkä enemmän pieteetillä tätä kotimaisen luonnonvarakeskuksen kehittämää Luken biokaasulaskuria. Kuinka moni on tätä käyttänyt tai kokeillut? Käsi ylös. 1, 2, 3, 4. Onko sä ajanut? Vähän. Muutamat, joo. Tämä on päivitetty tosiaan nyt vuodella 2022. Sitä nostettiin koko luokkaa vähän ylöspäin syötön määrä. Taas olisi se vanha versio, niin 20 tonnia vai 25. Nyt on 35 tonnia vuodessa syötteenä. Niin kuin skaalattu ylöspäin. Ja tosiaan niin siinä on 9 eri vaihetta. Syötetään niin kuin ensin syötteet ja sitten määritellään oikeastaan niitä syöttepotentiaalin pohjalta tehdään niitä teknisiä valintoja. Ja sitten katsotaan lopuksi niin tuotot ja kulut ja katsotaan myös semmoinen liiketaloudellinen arvio. Siinä pystyy palaamaan 9 vaiheen, kun menee sinne loppuun, niin tavallaan voi simuloida sillä, että palaa sinne syöttövaiheeseen eli ykkössivulla.
ja sitten niin kuin muuttaa jotain pientä ja katsoa, mitä se vaikuttaa lopputulokseen. Että se on suhteellisen näppärä käyttää. Tuossa on vielä siitä hyödyistä, niin voidaan semmoinen alustava suunnittelu, suuruusluokka, koko luokka, paljonko on syötettä käytettävissä ja paljon tulee sitten biokaasun metaanimäärä ja se energiavolyymi. Ja sitten esimerkiksi se CHP-asia tulee aika hyvin tässä esille, eli niin kuin yhdistetty sähkö- ja lämmöntuotanto ja mahdollistettu liikennepolttoaine. Tuossa kuvassa muuten Jalasjärvin Kurikalla otetaan sitä omaan tankkiin. Siinä on apevaunu traktori, mistä mä pyörin tilan omalla biokaasulla, metaanilla. Ja tuolla näköjään ihan mahdokkaan. Tosiaan niin kuin, investointin suuruuttakin pystyy täällä niin kuin, määrittelemään. No mä tosiaan kolme eri keissiä laskin läpi tällä. Ne on tämmöisiä. Eli koitin hakea vähän semmoista skaalaa ylöspäin ja nythän meillä iltapäivällä on mahdollisuus mennä vielä teidän puolelle. Siellä on hiukan isompi skaala. Tässä puhutaan tuhannet megawattitunnit energiamäärinä, joita voidaan tuottaa. Niiden puolella taisi olla, ne myy jo. Myykö ne viime vuonna 340 gigawattituntia energiaa. Että niin kertaluokka on ihan erilainen. Ja tosiaan yhden robotin maitotila nuorkarjana tuon verran lietelantapotentiaali. Sitten kolme robotin maitotila nuorikarja plus sitten vähän ylijäävä rehu ja nurmea. Ja sitten kolmas on itse asiassa aika sellainen tuttukin voi olla, että se on niinku simuloitu hiukan Karjoen laitosta, jonka ehkä joku täällä paikalla on joku toimittaja toimittanut. Että siinä on niinku yhteismädättämä. Tässä on se ero, että nuo kaksi ekaa, niin mä olen laskenut tämän maatalouden investointituen ihan tappiin, eli 50% tuki. Niin tämä kolmas ei saa semmoista, koska se myy energiaa ulos. Se saa vaan tuommoisen yleisen energiatulon, joka on 25%. No joo, säästetään aikaa ja mennään tuosta katsoa heti tulokset, niin pysytään aikataulussa. Niin minulla olisi hyvä pysyä varmaan tässä, niin porukka kuuleekin. Joo, siinä näette tuommoisen päättelyketjun. Lietelantapotentiaali on tuommoisessa noin yhden robotin lypsykarjassa plus nuorikarja, niin luokkaa. Eli 240 megawattituntia vuodessa ja laitoskokohan olisi tuommoisena CHP, niin mä sen laski, koska nyt oletuksena, että tämä tila ei hirveän paljon tarvitse lämpöä. Tai sen niin kun määritellään, että noin 230 megawattituntia vaan lämpöä, eli niin kuin tupa ja ehkä joku konehalli. Koska niin kun eihän tuommoinen pihatto nyt hirveästi lämpöä tarvii lypsykärjellä. Kustannus investointina olisi 400 000 ja sitten tuki huomioiden, niin se kate just vuodessa menee pikkasen plussalle, mutta kyllä se aika tekemätön paikka on liiketaloudellisesti tuolla setillä. Ja mä valitsin sinne ihan normi niin kuin hygienisoinnin ja separoinnin perään, eli se reject sitten prosessista voitaisiin levittää niin kuin tautivapaasti takaisin kierrätyslaitteena peltoon. No sitten toinen keissi, että siinä nyt päästiin jo paljon parempaan tulokseen, eli 18 vuotta takaisinmaksuaika ja vuosikauteen 24 000. Että jos katsotaan tuottopuolta, niin mä otin tämän oman läppärin esille. Mulla on tämä laskelma niin tarkemmin täällä auki. Niin. Omasta sähkön kautta korvaushyöty niin on semmoinen 20 tonnia vuodessa ja lämmön käytöstä noin 3 tonnia. Et sitten liikennepolttoainetta. Se oma käyttö, tässä puuttuu se oma käyttö tässä laskelmassa, että mun pitäisi vääntää se myynti omalta tankkausasemalta, että sitten vaan tietysti tankkausasema investoi, niin se on noin
3 500 € vuodessa. Ja sitten tämä lannoitehyöty oli muistaakseni, mitäs sen olikaan, 2 000 € vuodessa, liukuosin typen lisätyksessä, tuossa mittakaavassa, joka on kuitenkin sitten jo, ei nyt ihan 1000 MW vuodessa, mutta siinä huitteella. Ja kolmas on sitten suurenee tämä skaala, siellä on 10 000 € vuodessa tuolla yhteismädättämällä, että tämä nyt simuloi sitä suupohjan perulaakso tarjoutin keissiä, niin kuorimassa solunessa kasvihuoneen vihermassa ylijäämän urmiin. Siinä muistaakseni on 8 yrittäjää mukana. Eli me on tehnyt suurin piirtein palttiaralla, että on voi olla vähän alakanttia, voi olla, että se on 1,5 miljoonaa oikeasti. Mutta mä lasken tuolla, simuloin tavallaan tuota keissin tuolla Luken laskurilla. Se meni yllättävän 1:1. Ja sitten siellä on jo teholuokkaan tämmöinen 300 kilowattia yhdistetty lämmön ja sähkön tuotanto. Eli tämän kokoisia kyllä löytyy niin kuin yksittäisellä maatilallakin tässä maakunnassa. Tuntaan 200 kilowattia plus olevia biokaasulaitoksia, jotka tekee niin kuin yhdistettyä sähkö- ja lämmöntuotantoa. Sehän tässä on hyvä puoli tässä CHP:ssä, että sitten pystytään jakamaan ja muuttamaan sitä lämmön ja sähkön tuotantosuhdetta. Esimerkiksi sähköhinnan mukaan tai lämmön tarpeen mukaan. Se on aika joustavaa teknisesti ja se antaa myös liiketalousmahdollisuutta bisneksenä. Joo, ja tosiaan minulla taitaa puuttua tuo takaisinmaksuaika, olikohan se, se ei muuten näy, se on tuon dian alareunassa. Joo, jos haluat näyttää, niin painaa eskiä, niin se menee pois tästä esitystilasta. Mä olen kaivannut tältä muistaakseni mun täällä, mä saan tämän kolmannen keissin yhteenvedon tarkemmin. Mä voin katsoa täältä sen. Joo, 11 vuotta takaisinmaksuaika tässä. Tyypillinen tämmöinen yhteismäärä. Päästään tuonne 10 000 € syötteisiin. Että niin kuin oikeastaan niin summa summarum. Missä meillä on soveltua teknologia keskiarvotiloille? Kysyn teiltä laitetoimittajaa teille. Milloin rupeaa tulemaan? Keskiarvotilat on aika pieni kuitenkin. Se media on vielä pienempi. Tässä on niin peltopintana alainen molemmat tällä hetkellä. 50 hehtaaria toinen. Tässä on 50 hehtaaria, niin se on just nippanappa tämmöinen, ei edes robotilaa koko luokka vielä. Eli niin 450 lypsyasemalla, jos otetaan maitotilana, niin ne lietelannamäärät on aika pieni. Astataan siihen. Ennen kallaa näkemys, että tämä P2-robotteri löytää niissä. Niin, tuokin näytti siltä aika vahvasti kyllä. Tekee noita ristiin erilaisia laskelmia käytännössä. Suuri piirtein. Mutta hei, tosiaan niin tapauskohtaisesti päästään erilaisiin tilanteisiin. Tuossa, taitaa olla netissä vieläkin siellä energiatehokkaasti.fi-sivulta, jos katsotte, siellä on erilaisia biokaasu tilakeissiä Suomessa. Siellä on muodostunut insinööripohjainen yrittäjä. Oliko se Kainuusta? Hän oli tehnyt noin 100 000 € investointia just tämmöiselle noin 450 lehmän keisille. Niin hän oli tehnyt niin kuin oman mädättävän. 100 000. Silloin se pyörii. Mutta hän oli insinööri, hän mitotti, laski itse, haki luvat aika pitkälti kaikki itse ja hän oli myöskin ne maanrakennuskoneet teki myös ne perustat itse. Ole hyvä. Ihmeellistä vaan sanoa, että tästä sanoa, että on mitenkään teknisesti heikko tasoinen, mutta täytyy myös muistaa, että tässä pyritään metaania tuottamaan, ja jos se laitos ei ole tiivis ja hyvin tehty, niin saatetaan olla enemmänkin negatiiviset puolella sitten kasvihuonekaasupäästöjen näkökulmasta. Eli sen laitoksen pitää olla hyvä tiivis. Kyllä tämä vaikea laji on tässä itse ihmiselle. Kyllä on hyvänä vahvasti. Tässä pitää olla myös laadukas kaikista mitä kehittää. En tiedä, että teidän keisessä, niin ehkä niitä perustustöitä on tehty. Mä oon siirtynyt yrittäjä. Joo, se on tavallaan, että yrittäjät tai viljelijät tekemään
rakennus pyrkiteisteen. Siinä säästetään. Tässä on nämä laskemat perustuvat, mitä mä näytin kaikista niin kuin ostopalveluita tehdään myös ne. Se muuttaa vähän tilannetta, ei ratkaisevasti. Mä tein esimerkiksi tuon yhden robotin tilalla tein sen, että siinä kaikki mahdolliset asiat tehdä itse, mikä olisi järkevää tehdä, niin se oli 200 vuotta vaan se takaisin maksaminen. Ei se paljon lyhentynyt. Eli tämä teknologian skaalautuminen, hei. Siinä meillä on urakkaa. Otapa esimerkin Kiinan maaseudulla parikymmentä vuotta sitten, kun sieltä lähdettiin niin kuin modernisoimaan niin, ja otetaan tätä kiertotaloutta mukaan, niin 500 US-dollarilla teki semmoisia maapohjaisia pieniä mädättämiä, mistä otettiin vain raaka biokaasu ja sitä käytettiin niin kuin vaikka valaistukseen ja ruoanlämmitykseen. Eli meillä puuttuu se teknologia, vaikka meillä olisi osaamista, mutta onko siinä pistettä teille laitevalmistajat? Kyllä mä luulen, hei. Mutta toki se säätö- ja automaatiotekniikka, niin sen verran tiedän todellakin tekniikasta myös, että se vaatii sen skaalan. Se on suhteellisen kallista ja se vaatii sen tietyn volyymin, että se pelaa. Joo, kiitoksia Juha. Juha, ja sitten meillä on seuraavaksi niin vuorossa maatalousyrittäjä, biokaasulaitosyrittäjä Ilpo Wenström Toholammilta, eikö vain? Kyllä. No niin, ja mutta tervetuloa. No niin, joo, terve. Olen tosiaan Wenström Ilpo Toholammin Härkänevalta. Tuossa oli maitotilayrittäjä muutenkin, mutta muuten kohtalaisen terve. Se tämä biohomma on ollut semmoinen mulla pitkään jo ennen niin kuin tuon valmistin, niin kävin Saksassa ja Hollannissa ja tuolla pitkin kattoon ja se kiinnosti älyttömästi ja syy miksi se kiinnosti, niin on maataloudessa monesti on tiukkaa ja sillä lailla, niin että mitä enempi saataisiin pyöriin siinä tavallaan niin kuin omilla ja se raha pyörisi siinä itsensä, niin se silloin aina yritys yleensä toimii paremmin ja se mulla oli se ajatus. Ja tässä on tosi kiva, täällä on nuoria tullut tänne katsoa ja meillä käy aika paljon näitä opiskelijoita ja tuo biopuoli kiinnostaa vaan älyttömästi ja nuoret tietää niistä aika paljon nyt ja tai ei mitään aika paljon, vaan tosi paljon, että mä oon ihan kuseessa välillä, kun niin kyselee ja mä en tiedä yhtään, niin kuin sanon, kun mä eikä niin kuin nytkin, jos te kysyttä, niin mä en muista mitään numeroita eikä mitään, mutta mä oon sillä aina yrittänyt niin kuin yrityspuolella sillä mennä, että jos mä saan laskut maksettua, niin mä oon ollut kauhean tyytyväinen, että ei tässä niin kuin isoja haaveita ole ollut. Tosiaan meillä on tämmöinen kuin Bull Team Oy nyt, eli tämä on nyt yhtiötetty tämä yritys, ja tähän tulee vähän muuta toimintaa ja nuorempaa porukkaa sitten mukaan, ja sillä lailla. Ja tämä navetta on tosiaan 2009 tehty puolet ja sitten 2016 tuo loppu. Ja 2009 jo mietin silloin tosiaan, että me tehdään tuohon biovoimalaitos ja mietittiin paikkakin, mihin se tulee ja kaikki. Ja mutta silloin ei vielä minusta ollut tekniikkaa ja semmoista, mitä itse ajattelin. Mutta sitten 2015, kun lähdettiin hakemaan ympäristölupaa tuohon navettaan jatkolle, niin sitten tehdään biovoimalaitos, mutta se oli silloin avin puolelta hainnuita lupia, niin siellä se tössähti kyllä aika pian siinä sillä lailla, että mä rupesin miettimään, että nyt me ei saa tätä navettaa kyllä tehtyä, että annetaanpas, että ensin haetaan navettaa ympäristölupaa ja sitten haetaan tuohon biolaitokseen ja niin tehtiin. Ja se meni sitten, olisiko puoli vuotta sen jälkeen, kun navetta oli tehty, lähdettiin hakemaan, niin saatiin ympäristölupaa tuolle biovoimalaitokselle. Tämmöinen oli niin ensin meillä, mitä tosiaan tuli, että siinä on se ensimmäinen laitos ja tuolla näkee, että mitä sinne noin suunnilleen menee ja minkälaiset määrät. Ja tuossa just niin äsken jutteltiin noista kannattavuuksista, niin kyllä me paljon Kemekampinkin Pekaa ja Saminkaan laskettiin niitä ja se oli niin kuin hiina ja hiina, että kannattaako vai eikö kannata. Mutta siellä oli semmoinen juttu, mistä mä niin kuin sanoin, että tuo
ei pidä paikkaansa, ja Pekka ja Sami kyllä tiesi sen, ettei se pidä paikkaan, mutta ne ei uskaltanut sitä oikein tuoda esille, eli tuo lannote, että kuinka paljon se muuttuu. Ja sitä lähdettiin, se me halutaan nyt, että se pitää niin kuin meidän saada klaarattua. Ja niin kuin näkee, meillä on separointi siinä myös, että meillä tällä maatilan puolella otetaan tuota kuivajae erilleen ja sitten tuo neste. Ja meillä tosiaan on aina ollut maata niin kuin sillä lailla vähän, että eläinmäärään nähen, niin lannote on tosi tärkeä. Ja sitten meillä on aika paljon siellä turvemaita ja käytetään. Ja sitten nyt kun se on, tila on kasvanut, niin on tullut tosi hyvin. Tuolla on ihan hyvä kylä meillä sillä, että siellä on kuitenkin yhteishenki hyvä, että maata on tarjottu vuokralle ja kaikkea. Mutta sitten on paljon semmoisia maita, mitä on tullut, että siellä on fosforit hyvin matalana ja kaikkea. Ja sitten niin, tämä on ollut hyvä, että näitä on pystynyt säätämään siinä. Eli kuivajaetta on käytetty sitten semmoisiin paljon, että me on fosforia nostettu. Mutta sitten tämä neste, mikä jää tästä hyvin typpipitoinen, niin me sillä nurmea lannotetaan. Ja mä oon nyt koko ajan vähentänyt lannotetta, väkilannotetta, ja nyt tänä vuonna ei käytetty ollenkaan väkilannotetta. Nyt oli kylmä kevät, kuiva kevät. Varmaan olisi ollut hyvää ehkä joillekin paloille laittaa lannotetta, mutta sitten tämä on niin kuin syksysato oli ihan uskomaton, ja meillä on niin tehty ihan ennätyksiä näillä sajoilla, ja nyt yritin viljalle tai tein erilaisia kokeita, että mitä laitetaan, miten näitä kuivaja, että pannaan syksyllä sitä sinne, ja sitten taas johonkin laitettiin tuo typpipitoinen neste, ja sitten meillä on osa, ettei separoja sitä, ja testattiin, ja mä oon sanonutkin, että tämän biovoimalaitoksen jälkeen niin maatalous on muuttunut ihan täysin. Siitä on tullut tosi mielenkiintoista, ja siinä niin kuin, se on niin konkreettisesti sillä tavalla, että siinä näkee, että mitä tässä säästää ja muuta. Ja mä oon sanonut, että jos ne kaikki pellolla, mitä mä oon konttanut, niin mä oisin käynyt Kokkolassa ja takaisin helposti konttaamalla. Sitä on pitänyt niin kuin tosi paljon, ja se on ollut jännää. Ja niin kuin aina vaan antanut uskoa enemmän, kun se on niin kuin tullut tosiaan sadot niin hyviä ja niin kuin viljoissakin niin saatu nyt hyviä. Ja että minut... Tämä on niin kuin positiivisesti kyllä yllättänyt. Ja tuossa näkyy vaan, että meillä on niin kuin tosiaan kuivajaetta, eli rehuja, mitä jää. Ja heinähän on tosi hyvä sillä lailla, että sä pystyt sillä, niin kuin, kun oli maatilan vain biolaitos tavallaan, niin talvella pani pikkusen enemmän heinää sekaan ja muuta, niin sä saat sen kaasun, että sä saat sen sähkön tulemaan, että siinä ei paljon tarvinnut maksuja sitten tai rahaa laittaa. Ja tämä ensimmäinen biolaitos on sillä lailla, että mä en ole siihen laittanut pennin pyörylää, jos ihan tosi sanotaan. Me haettiin silloin rahoitus. Tuolla onneksi oli niin kuin pankinjohtaja niin paljon säippyjä. Mä oon vaihdellut pankkeja, kun tässä on oltu välillä on perissä on pienempi ja välillä on vähempi. Sehän on ihan selvä yrittäjällä. Ja pitää vaan tehdä rohkeita liikkuja, jos meinaa, että jos sulla on tavoite, se on niin kuin, mä aina sanon, pankaa tavoite johonkin. Ei se mene suoraan, se menee mutkien kautta, mutta yleensä sä meet sinne, jos sä vaan haluat. Ja silloin tosiaan, ei ihan oikeasti, siellä oli pankinjohtaja, joka kun menin kysymään, että me on tämmöistä tehty, niin se sanoi, että no aika hyvää aikaa tulit käymään, että eilen hänen sisko soitti Helsingistä, että hän on vaihtanut autoja. Hän kysyi, että minkälaisen auto on, niin sanoi, että biokaasuauto. Hän niin kuin merkkiä kysyi. Sanoi, että kai se sitten on hyvä tämä. Ja sanoi, että hän näkee maaseudulla, että tämä on niin kuin tulevaisuutta. Mutta me tehtiin sillä lailla, että me otettiin pankilta vuoden laina. Vain semmoinen laina, että kun me mietittiin, että kun alvit maksellaan ja saadaan avustus. Ja elyllä pyörii hyvin tämä maksatus kyllä. Niin, että otetaan niin vähän vaan. Ja sitten otettiin yrityspankki siihen, ja se loppusumma sitten, että yrityspankki sitten lähti. Ja tämä lähdettiin 2018 syksyllä, tehtiin pohjatyöt, ja vuoden vaihteessa tuli nämä kontit ja reaktori, ja tosiaan niin kuin olen sanonut, että silloin Demekalla tämä työjohtaja sanoi, että se on päivä, kun he laittaa nämä tähän, ja sanoi, että jos minullakin on ollut haaveita nuorena miehenä, mutta ei sitä enää niin kuin usko yhteensä, että, mutta voittahan te kokeilla, ja se oli päivä, ne laittoi. Ja sitten toki niin
kytkettiin siellä ja laiteltiin, mutta tuota, silloin ruvettiin vuodenvaihteessa pumppaan lietettä tuonne ja maaliskuussa ruvettiin tekemään 2019 sähköä. Ja tämä yrityspankki soitteli muutaman kerran, että eikö se pitäisi vaihtaa niin heille tämä lainat. Mä ei laiteta tähän, mulla on vuoden laina nyt tuolta pankilta ja että niin kauan, että sitten tämä rupeaa tuottaa. Ja se jo tuotti silloin maaliskuun jälkeen, mä sähkölaskut maksoin sillä ja tuotti, ja sitten kun vaihdettiin, niin sitä oli jo maksettu jonkun verran. Ja no ne sitten soitti sieltä yrityspankista, että eikä he vanhaa laitosta lähde rahoittamaan, että no äläkää lähtikö, mutta tuota niin, sitten hän sanoi, no, paljon kun sä tarvitsit tämän rahaa, no eihän me tarvittu enää niin paljon. Ja tämä on, lyhennykset on maksettu sillä sähkön tuota säästö. Ja sitten muut, mitä tuli. Lannoitteeseen laitettiin Liquiin 8000 euroa, että se säästetään se. Ja sehän on, miten lasketaan. Mutta viime vuonna meillä olisi mennyt väkilannoitteisiin vähän yli 100 000 euroa, mutta me ei laitettu yhtään. Eli näillä lietteillä me nyt on menty ja ihan hyvin. Ja nyt otin rehunäytteet ja niin maitokolmion tai tuota tuonne vuodapokeilla Hannelle se vähän, koska ainahan on kylillä on paljon viisaita ihmisiä ja kaikkia, niin siellä oli käynyt sitten isäntä ja sanoi, että se on vuosi, niin se loppuu tuoltakin tuo maanviljely, että ei sieltä mitään tule pellolta. No se oli onneksi johtaja, sanoi, että se on 5 vuotta jo pyörittänyt, ei se nyt vielä ole loppunut. Niin sitten kun katsottiin näytteet, meillä oli ihan hyvä ja sitten kun on hyviä tyyppejä, niin kuin vertailtu rehunäytteet ja kaikkea, mitkä on valakuvaiset, niin ei niissä ole mitään. Että se on niin kuin, totta kai se kasvia ja maatahan ei narraa, se on varma, että se pitää, niin kuin siellä pitää olla kaikki, kalakitus kaikki pitää, ei se, mutta näinkö se tehdään, niin se on ihan hyvä. No joo. Tuo oli niin mainio jotenkin tämä ensimmäinen laitos. Ja sitten kun se tehtiin, niin kuin Demekan porukka sanoi, että tämä on ihme kylä teillä. Että meillä on siinä Finspringin tehassa, siinä on ruokala. Ja tuota, siellä Demekan porukka kävi syömässä. Niin sanoi, ensimmäisenä päivänä, kun hän meni, niin tuli 2 naista. Ja sanoi, että milloin tuota, niin saa ruveta tankkaa autoa. Sitten ei kai tähän mitään tankkausasempaa tulosakaan. Ja, tuota, mutta kiinnostus oli kova. Ja sitten nämä elintarvikeyritykset rupesivat kysyä, että voiko sinulle tuoda näitä sivujakeita. Ja että ei voi. Että kun tämä on maatalouspuolen tuella haettu, niin minä en saa ottaa syötteitä vastaan, enkä myyä, eikä mitään. Ja, tuota, ne sanoivat, että no koita nyt saada semmoinen laitos, että tuota, niin he saisivat niin tämän. Ja minä niin rupesin, että tämähän on mahtava juttu. Meidän kylältä on, mä oon 96 vuonna ostanut tuon tilan vähän niin kuin vierialta, niin oli 11 maitotilaa meidän kylällä. Ja Härkäneuvo on pika-asutuskylä, sojan jälkeen perustettu kylä. Se on pikkusen sivussa ja aina oltu vähän oppositiossa, niin kuin ainakin meidän mielestä. Niin tuota, siellä maatilat, kun lypsykarjatilat ja mullitilat loppu lannoitteilla, pääs olen kysynyt. Ja ne monet, ja mulla on niin lietteen levityssopimuksia ollut, niin ne sitä kysy. Ja me ruvettiin miettimään, että nythän tämä on kova juttu, että otetaan muualtakin syötteitä ja tehdään yhteistyötä naapuritilojen kanssa. Me saadaan sieltä, tai sovitaan näin, että me otetaan heiltä, mitä he tuottaa, ja he saa meiltä lannoitteen. Ja tämä on mennyt niin justi, että harvoin tosiaan, niin vaimokin on sitä mieltä, että aika harvoin muun ajatukset menee niin justiin, mutta tämä on mennyt justiin, se on niin varma. Ja tuota, nythän on lannoitteilla paljon enempi kysyntää, mitä meillä löytyy. Ja tosiaan meillä nyt, kun tätä nuorta porukkaa on tullut, meillä on tarkoitus triplata eläinmäärä. Mutta peltoa ei ole tarkoitus nyt ostaa niin yhtäkkiä, vaan että tuota, me käytetään tätä yhteistyötä ja saadaan näin sitten tuota, sieltä tavallaan niin syötteitä ja myös ruokaa eläimille ja taas he saa lannoitetta. Ja siinä on sekin, että lietekaivojahan täytyy olla muuta, niin mun ei ole tarvinnut investoida. Meillä on 800 kuution kaivo tässä ja tuota, mädätysjäännökselle, mutta sitten on etäkaivoja eri puolilla. No joo, me käytetään myös lietelantaa tässä. Eli tuo ensimmäinen, se oli 600 kuution reaktori, se oli pikkusen pieni meidän tilalle, mutta se oli semmoinen juttu, että kun sitä tehtiin, niin tämä oli vähän niin kuin aikana olin Liiderin patukkatehtaassa mukana, niin kiinalaisia
kiinalaiset ostettiin ne laitteet, me tingittiin ja ne nyökytteli. Me saatiin hintaa kauheasti alas kyllä, mutta ne oli ihan paskat ne laitteet, kun ne tuli. Niin tässä oli Demekan kanssa vähän sama juttu, että minä tingin ja pojat yritin myyä ja tuota, sitten tosiaan, että riittääköhän tuo 600, kyllä se riittää, ei se mitään. Ja, tuota, ja riittikin, ei mitään, mutta nyt eläinmäärä on kasvanut kuitenkin vähän ja sitten tuota, niin nyt saadaan pitempi mädätysaika ja sitten tuota, nurmea käytetään enempi. Mutta meitä tulee niin kuin maatilan puolelta tähän lietettä ja liete on siinä mahtava, että sillä saadaan prosessi hyvin stabiiliksi. Ja nyt mitä meillä syötteitä ei tuonut niin kauheasti, mutta rasvoja ja kaikkea, niin sitten no ero paljon me on sillä katsottu, että mitä siellä tapahtuu ja sillä on pikkuhiljaa niin kuin syötelty, että se pysyy kasassa ja tosi hyvin on kyllä mennyt. Ja nyt kuitenkin vielä niin kuin kaasulla sillä lailla meillä, tuossa on tankkausasema, ei se koko ajan kasvaa, niin on ollut helppo. Miten onko ero tällä kahdella laitoksella sen orgaanisen kiinteän aineen syötössä, että kumpaa saa enemmän satsita? Ja onko siellä sama viipymä? Joo, no on nyt on sama viipymä. Me on nyt tehty sillä lailla, että me on tuota, maatalouspuolelle pantu vaan sinne nyt yksistään liene tällä hetkellä. Mutta tänne pannaan nurmea ja sitten me on nyt testattu vähän, että paljonko kärsii nurmea laittaa ja semmoista kaikkea. Tällä hetkellä jos ajattelee ihan määriä, jos niin kuin tosiaan sanotaan, se niin kuin, multa on ihan turha kysyä mitään, mutta niin kuin, että pari paalia menee päivässä heinää, jos sanotaan niin. Ja sitten tuota, nyt taitaa, että hygienisoinnin kautta niin enintään on laitettu se 20 000 tavallaan niin kuin, tai niin 20 kuutiota tavallaan sinne menemään, että niin, että sillä me on sitä nyt testattu. No tuossa on vähän tämmöisen, tehtiin avajaisiin niin kuin, vaan tämmöinen lappu, että mitä täällä nyt on, mikä tämä Pegas on, mitä sinne nyt tarvitaan ja tuota, siellä on myös puhdistamon liete, maksimissaan 5000 tonnia vuosi, yhtään ei ole otettu ja saa näitä otetaankaan, että mutta tosiaan näitä sivujakeita, elintarvikeyritysten, niin niitä nyt sinne tulee. Ja näyttää, että koko ajan niin soitellaan, että voiko tämmöistä tuua ja tämmöistä, ja sitten aina katsotaan, että mitä se on. Ja ihan hyvä. Mutta semmoinen on myös maaseudulla, että tosiaan tuossa oli nämä elintarvikeyritykset, jotka tuolta otti yhteyttä, niin biokaasulaitokset, ne on tosi tärkeitä, jos me meinataan maaseudulla haja-asutusalueella elintarvikeyritystä pyörittää. Koska se on tosi kallista nyt näiden sivujakeiden kuljettaa. Ja Suomessahan tällä hetkellä pikkusen mä on sitä mieltä, että hinnat ei perustu oikein mihinkään, vaan se on vähän niin kuin hatusta vejetty, että no kysyntää on, pannaan hintaan ja tuota. Nyt Eero varmaan puhukin, mutta Eerohan tekee paljon nyt ja Oulun yliopiston tässä ja tutkitaan näitä syötteitä ja tutkitaan mikä se on lannoitearvoltaan ja tai he tutkii. Ja mä oon niin kuin pilottina tässä ollut sitten, että mut se on ollut ihan hyvä, että se on niin kuin tavallaan niin kuin tuossa Kaustisen seutukunnalla tehtiin tutkimus, mitä se tekee aluetaloudellisesti. Niin Kaustisen seutukunnalla on, siinä on Toholampi, Lestijärvi, Halsua, Veteli, Kausti. 12 000 ihmistä. Jos puolet syötteistä, mitä sillä alueella tulee, ja se on, ne on laskettu ennen hinnan nousua, se on noin 35 miljoonaa euroa. Tulisi niin kuin, tavallaan, jos ne käytetään tässä vielä niin pyörisi sillä alueella. Niin miettikää kuntatalous ja kaikki tämmöiset, että mitä se tekee. Se on tosi iso juttu maaseudulla. Että kun niin kuin kunnat ja kaikki on vähän niin kuin nitisee siinä, että miten tässä pärjätään. Siinä on tuota kuva, että tämä on niin kuin Vegaso, tuossa menee raja ja pulttiimi on tuolla, mutta tuota, yhdessä käytetään näitä. Ja tässä on ollut aika jänniä näitä byrokratian hommia niin selvittää, että miten menee. Ja Eero on ollut mulla tosiaan tai aivan käsittämätön apu, itse en olisi näitä ymmärtänyt. Mutta sillä on ollut tosi kiva, että on ympäristöpuolelta on
kannustettu kauheasti, tee vaan, ja kyllä nämä saadaan ja selvitykset tehty, ja se on niin kuin mahtavaa, että virkamiespuolta tulee semmoista apua, ja tehdään, ja sitten taas niin kuin nyt viime viikolla verottajalta soitettiin, ja yhden kirvesmiehen kanssa puhuttiin, että jos näkee käärmeen, poliisin tai verottaja, niin aina säpsää, ja sama juttu, ja mutta se, että niin kun me oltiin laitettu sinne verottajalle, niin kuin, että miten näin, ja, niin sieltä soitettiin ja juteltiin siinä. Ja, niin se lopussa sanoi, että mahtava homma tämä sun yritys, että ei muuta kuin semppiä vaan ja soittele, jos tulee jotain. Ihan uskomatta. Se on niin kuin, aivan mahtava juttu. Me katsotaan sitten, että mistä mut konkurssiin laitetaan sitten, mutta hyvältä sillä on. Täällä on tosiaan, tässä on vastaanottohalli. Eli tähän tulee kaikki niin kuin sivujakeet, mitä tulee muualta. Täällä on 300 kuution kaivo, tuolla on sekoittajat. Ja sisältä laitetaan kaikki sinne. Siellä on vähän alipaine tuolla, että ei hajuja mene muuhalle. Ja siellä nyt puretaan kuormat ja käsitellään ja tosiaan sekoitetaan. Ja tämä kontti, tässä on hygienisointi, 5000 litran säiliö, missä hygienisoidaan, eli kaikki ulkopuolinen, niin se on tunnin 70 asteessa pitää olla, että se menee. Ja sitten ne menee tänne reaktoriin, ja tässä ei näe, mutta täällä takana on sitten kaivo, missä se mädätysjäännös tulee. Ja semmoinen. Ja missä on tankkaus? Tankkaus on semmoinen tuolla. Eli tässä on puhistuskontti, missä se puhdistaa hiilidioksidi, erotellaan ja muuta, ja sitten se menee matalapaineena tuonne tankkausasemalle, siellä on kompressori, millä nostetaan sitten 200. Ja on nesteytys tulossa pian. Ei pian, mutta toivotaan, että tulee. Se mikä myös on yllättänyt minut, on se, että minä kuvittelin näin liikennekaasulle, että tässä muutama auto käy tankkaamassa. Sitten ruvetaan omia koneita laittaa ja pikkuhiljaa sillä lailla, ja sitten ehkä joku jakoauto tulee. Mutta se, että kuinka paljon kaasuautoja Suomessa on, niin se on yllättänyt. Tai sillä lailla, että me ollaan Oulu-Seinäjoki puolessa välissä. Toki se tekee lenkin, kun sä Härkänevan kautta käyt, mutta niin kuin joka päivä käy joku tankilla semmoinen ihan Oulusta, Jyväskylästä. Ja biokaasuautoilijat on hyvin uskollista ja semmoista, niin kuin, se on vähän niin kuin oma uskonto tämä, että se ne kyllä jää, siinä saa niin kuin kehuja, jos vain paineet on kohilla ja muuta, niin että mahtavaa homma. Ja kyselevät paljon, että mistä tulee syötteet, mitä tehdään. Ja. Mut se on yllättänyt, että tosiaan niin paljon niitä käy. Ja sitten se, että nyt ihmiset, miten ne on suhtautunut tähän, eli meillä käy vierailijoita, niin kuin puhuin, että nuoria käy paljon, mutta esimerkiksi Ylivieskan eläkeliitto, sieltä soitetaan, että sulla on tämmöinen, että saako tulla käymään kahvilla, mutta saapa tietenkin, sieltä tulee linja-autolla sitten porukkaa, ja ne tiesi tosi paljon biokaasulaitoksista, tai biokaasuta ja tämmöisestä, niin kuin, ja oli kiva. Samat oli tuolla, meidän eläkeliiton porukka tuli ja juteltiin. Paljon käy, Etelä-Suomesta on tullut tämmöisiä niin kuin länsimaidoja, tämmöistä pitänyt porukkaa ja HK-ta ja kaikkia. Mutta kiinnostusta on, ja autoja koko ajan niin kuin tulee, että tuossa on tosiaan Windspringin tehas on lähellä siinä, siinä on noin 100 työntekijää, niin koko ajan niin kuin pikkuhiljaa autoja laitetaan, että toivotaan, että ei se nyt lopu kokonaan tämä henkilöautopuoli. Mutta mä oon varmaan tässä nyt puhunut kyllä sen ajan, mitä mä saan puhua, mutta kiitos paljon jo Kiitos oikein hyvästä esityksestä, Ilpo. Tosiaan nyt seuraavaksi meillä on tässä pari tämmöistä niin sanottua tietoiskua biokaasulaitetoimittajalta, ja tähän hyvin jatkoksi sopii nyt sitten Demekalta Eero Leppäsen esitys. Ole hyvä. Kiitos. Joo, minä olen tosiaan Demekalla prosessisuunnittelijana käytössä. Minulla on kaksi asiaa, tämä viranomaispuoli, lainsäädäntöpuoli ja sitten kemia- ja mikrobiologiapuoli. Sittenhän meillä on toki sitten eri
eri ketkä mekaniikan suunnittelee ja ohjelmoinnit, sähköt, rakennuspuolet erikseen. Ja sitten tuota, no meillä on nyt, taitaa olla tällä hetkellä on 25, ettei ole 26 laitosta myytyjä tai niinku rakennettu tai rakenteilla. Ja nämä on pyritty ihan kustannussyistä, että samantyyppistä ja tuota, suunnittelukustannuksia pois. Valmistaminen on nopeampaa. No sitten kun ensimmäisessä laitoksissa pakosti on jotakin huomattu, että tämä ei toimi tai on materiaali, niin sitten pystytään päivittämään. Ja nythän niitä on sitten, nykyiset on jo huomattavasti parempia, mitä kaikista ensimmäisistä. Ja niitä voisi sanoa oikeastaan konseptista on tuota, kahta tai kolmea eri reaktorikokoa. Sitten on vaihtoehto, että menee pelkkää liitelantaa. Taikka sitten on semmoinen pieni syöttöpäivä, mihin laitetaan tuota, vähän jotakin pilantulinta tai niin lehmien esterehuja, pieniä määriä rehuja. Taikka sitten niin, että on kuivasyöttölaite, jolloin sitten menee enemmänkin kuivalantaa ja olkea ja nurmea ja muuta. No sitten on tietysti ionisointi näille maatalouden ulkopuolisille. Taikka sitten jos on vaikka perunapuolta, niin sitten täytyy tuota hygienisoida, että ei peruntaa nyt pääse leviämään. No sitten on myös tuo biometan jalostus liikennepolttoaineeksi. Ja sitten on näitä, no tällä hetkellä on kaksi toiminnassa tätä jalostus- ja jakeluasemakonseptia, kolmas on rakenteilla. Ja tietysti neljännestä jalostuksesta on tietysti kaupungissa. Ja sitten huolto on omasta takaa. Ja vaikka oli näistä metaanivuoroista, niin meillä on, sitä, on normi tämän niin kuin kasvuaudun mittaus, mutta sitten on vuotomittaukset ja myös sitten palaamisolosuhteiden määritykset. Joo, no tässä on tuota, käyty läpi, tuota, mitä käy organiselle ainekselle, paljon lantaa, nurmea, ihan mitä vaan. Eli se on monivaiheinen prosessi, mitä bakteerit tekee. Ja näitä nyt ei tarvitse tietää. Mutta oikeastaan semmoinen, että tässä on tämä hydrolyysivaihe, eli käytössä nurmihan selluloosa, lignoselluloosa. Bakteerit ei pysty sitä hyödyntämään. Se pitää saada ensin sokereiksi, niin nurmilla on tämä ensimmäinen vaihe kaikista hitain. Ja sitten jos se saadaan nurmi pilkottua pienemmäksi, hienonnettua, niin se nopeutuu se kaasun tuotto. Eli käytössä näin, että hienommaksi saadaan, niin sillä saadaan nurmen. Tai käytössä kaksi vaihtoehtoa, joko saadaan pidennetään oikein paljon viipymään, no reaktori turennissa on kasvu, niin kuin maksaa ja sitten lämmityksen muuta. Ja sitten taas toisaalta, jos saa sitä massaa pienemmäksi, niin saa sillä samaan reaktorilla enemmän kaasua samassa ajassa. No sitten on toki on toinen, meillä on perunareaktoria, niin sitten taas siinä ei ole täällä tuota, hitaus, vaan sitten on täällä metaanin tuotossa. Ja siinä on sitten pikkusen erilaiset, tai siinä niin kuin, vaikka syötteen lisäyksessä, niin pitää olla tarkemmin. Mutta lantareaktorit on hyvä, että ne on vakaa ja ne kestää sitten muutoksia. Ja uskoroin sitä, että lantareaktoria ei niinkään saattu. Tai niin kuin, ei vaadi sillä lailla vastaavaa jatkuvaa seurantaa kuin sitten vaikka teollisuuden biokaasulaitoksesta. No tästä on tuota Luken tutkimuksesta. Lähinnä näin, että tässä on tuota metaania ja kaasun tuottoa suhteessa orgaaniseen ainekseen ja sitten suhteessa reaktoritilavuuteen. Eli tuota,
Lannassahan tai lietelannassahan ei ole mitenkään älyttömiä määriä sitten orgaanista ainetta, mutta sitten sama reaktoriin laitetaan nurmeen, niin kaasua saa sitten enemmän. Ja tällähän toki sitten pystyy säätämään, se ei ole ihan näin niin kuin hieno säätöä, ei pysty tekemään, mutta karkeita säätöä kyllä sitten ylös ja alaspäin. Ja tässä oli sitten lukeilla, siinä oli sitten muutakin lantareaktoria. Siinä oli sitten kaikki tutkineet kalaa ja perusjätteitä ja kaikkia muita mahdollisia. Ja tämä Vegas-tyyppinen konsepti on hyvä, että se lietelanta antaa sen vakaan pohjan ja sinne pystyy sitten vaikka ottaa yhden erään jotakin elintarvikepuolella tai muulla tulee, että nyt meillä on pilantunut erään, niin pystytään ottamaan ja ei mene prosessi sekaisin. Eikä nämä pienet laitokset, missä kavetan yhteydessä lankailmiin, jos aikoittaa ihan mieleen, että ne hankityöt on riski, että se vaikkaita prosessia. No. Mitä se on, kuinka pienestä se voi mennä? No, käytännössä on näin, että ei se, jos ei tuota, vaikka antibioottiruiskuja on, niin se on niin kuin, no, käytössä näin, että se ei kyykkää, mutta se voi hidastua sen näin. Tuo Etelä-Antossa on se aika hyvin tuollaisen bakteerin kautta. Siellä on resistenssi aika hyvin. Vertaisuus tuolla ilmanoton pitkään on tuolla vanhemmin etäpäkkeukasvaa, joka käyttää yhdyskuntajätettä, kun syöttää. Siellä oli alussa silloin 2000-luvun alussa, niin valtavia ongelmia pitää se bakteerikanta elossa. Tässä ei ole yleensä lietelanta vaikutuksia. Tiedätkö, että onko, jos käyttää lantaa, lietelanta, niin onko millään Suomessa kuollut bakteerikanta kokonaan? En ole kuullut. En määrin. Ja sitten vaikka on, tässähän on toki, mitä meillä on ollut tässä, niin sillä niin kuin perunalaitoksella on näin, että tuota, ne ei ole kuollut, mutta se on metaanituotto tyssäri ja se on johtunut siitä, että nämä niin ensimmäiset vaiheet on toiminut nopeasti ja sitten on tullut happoja ja sitten metaania tuottavat bakteerit ei kestä happoja, eli se on mennyt liian happavaksi. Niin se on, tuota, ne on ollut kyllä elossa, mutta ne ei ole pystytty tuottamaan metaania. Niin sitten pH-säädöllä niin sitten se korjaantui. No toki sitten sitä syötettiin sitten myös tietelantaan tilanteen vakautettu. Onko täällä muuten sellainen bakteeri tai jopa tankki, koska esimerkiksi tämmöisen laitoksella, joka ei käy etelantaa? Pystytäisi tarjoamaan? Ei, kyllähän se on tuota, etäisyydet niin, että ne on sitten naapuritilolta tai muuta. Vaikka tämä Karjoilla, niin se tekee sitten, en tunne millään tilaa, mutta niillä on niin tilan kanssa, että ne sieltä tulee tarvittaessa ja joskus sitten lietelanta. Ja se myös sitten lietelanta on hyvä, että se sitten tekee, jos on tämmöinen kasvipuoli, niin sitten se muuttaa sitä ravinnesuhdetta paremmaksi bakteereille. Ja oikeastaan näin, että näistä ravinteista, että lietelantareaktori on hyvä, jos sinne tulee muuta, että se tyyppipitoisuus laskee. Ja sitten taas, jos on muuta, niin ei tyyppipitoista, niin ihan jos sinne saadaan lisää tyyppiä. No, sitten välillä kysytään, että vaikka että annatteko jonkinlaista takuuta laitoksen kaasutuotosta, niin ajattelisin enemmänkin näin, että sitä pitää ajatella, että biokaasulaitos on navetta, ja sitten lehmäthän se, tuota, miten lehmiä ruokitaan, niin sen se ratkaisee. Tässä on tuota, metaanipitoisuudesta, tässä on pelkkää lietelantaa ja sitten tässä on lietelantaa ja nurmea. Niin käytännössä lietelannalla se metaanipitoisuus, kaasun metaanipitoisuus on korkeampi. Mutta sitten nurmea se vähän metaanipitoisuus laskee, mutta taas kaasun niin kuin kokonaismäärä nousee. Ja tässä näkee lietelannalla pH hyvinkin tasainen, niin sitten kun nurmea, niin sit se elää sitten enemmän. No tuosta Teija käy jonkun verran näitä
näitä asioita, mutta voi sanoa, että typen liukuisuus paranee. Kasvihuonekaasupäästöt vähenee, se on selkeästi, ja sitten varsinkin tässä vegaasille, kun myydään sitten liikennepolttoaineena, niin se on selkeä etu. Siinä myydetään kasvihuonesteelliset ja kestävyystodistukset, ja siinä käydään kasvihuonekaasupäästöt läpi. Ja se on varmaan ainoa niin kasvihuonekaasupäästöt ja negatiivinen polttoaine, kun se otetaan metaanipäästöt talteen, niin päästöt vähenee. Päästään negatiivisemmin puolelle. No hajusta voi sanoa, että ne vähenee. No tuosta voi sanoa, tässä on biokaasulaitosten jälkeen. Tässä on lupineita. Niin tässä on kahta eri lupinlaiketta. Tuossa on testattu, että niillä oli itävyys alun perin 40% 30 päivän biokaasulaitoksen käsittelyn jälkeen, niin on tuolla jotakin prosentissa. Hukkakaasulla on pari tutkimusta, niin käytännössä se meni nollaan. Ja hyvin monella, että käytännössä ei voi sanoa, että se absoluuttisesti kaiken poistaa, mutta hyvin suurelta osin. No sitten on tästä hygienisoinnista. Käytännössä on näin, että maatalous, meillä ainakaan niin maatalouspuolen päätösjäännöksistä tai niin lantaa sisään tai lantaa ulos, niin ei hygienisoida. Ihan kustannuskysymys. Mutta tämä on tämmöinen, nyt näkee tässä on logaritmin asteikko, että jos mennään tästä nolla alapuolelle, niin bakteerit lisääntyy, nolla yläpuolelle, ne vähenee. Niin esimerkiksi tuossa näkee, että niin kolit vähenee esimerkiksi selkeästi. Ja sitten tietyt jotkut käy alussa vähän niin kuin lisääntyy. Ja sitten on ainoastaan nämä anaerobiset bakteerit, mitkä on biokaasulaitokset bakteereita, niin ne lisääntyy. Ja hyvin monella tilalla sitten käyttää separoitokuivia ajattelua kuivikkeena. Ja se on sitten toki lantaa voi käyttää separaatina kuivikkeena, mutta tämä on turvallisempi. Ei steriili, mutta lantaa parempi. No sitten toki bakteerit syö puituja ennen muuta, viskositeetti pienenee. Niin vaikka etolehkun levityksessä, niin se on sitten joko suoraan levitysetäisyyttä tai nopeutta tai energiankulutusta, tai niin kuin levitysetäisyyttä tai nopeutta lisää tai energiankulutusta alemmaksi. No sitten oli puhetta, että kaikki ei välttämättä niin kuin on hoksannut. Nitraattiasetuksessa on, että jos on tämän orgaanisen lannoitteen kuiva-ainepitoisuus on 30% tai enemmän. No, mitä separoitiin se vaikka niin kuivikkeiden käytössä on perus siinä 40%, niin se saa lannanlevitys aikana niin olla 30 vuorokautta pellolla, tai 4 viikkoa karkeasti ottaen niin pellolla. Eli käytännössä lannanlevityskausi alkaa maaliskuun alusta, niin sinne saa, vaikka pellot ei kanna, saa viedä se kuivaikeen pellolle odottamaan, se ei ole patterointia. Eli sitä ei tarvitse kellekään kertoa viranomaisille eikä muuta. Ne on sillä pellolla ja sitten kun pellot alkaa kantamaan, niin levittää siitä, että se on tämmöinen logistinen mahdollisuus. Ja sitten on ollut tuommoista niin kuin myös puijoalan levitystestausta Nurmelle. En tiedä, että kuinka moni tai käyttääkö meillä, mutta tosiaan mielenkiintoista, jos TAMKissa tai jollain muulla on innostusta tarttua aiheeseen, niin mielellään kuullaan. Mutta tuotakin on testattu. Joo, siinä oli. Mitä kaasua nurmesta tulee, jos metaanipitoisuus siitä on pieni? Siis, no käytännössä on näin, että jos on hiilihydraatteja, niin siitä 50% tulee metaania ja 50% hiilidioksidia. Eli kaikki biokaasu on hiilidioksidia ja metaania, ja sitten se suuri vaan vaihtelee. Proteiinissa on
olisiko karkista ottaen 60% metaania ja sitten rasvalla 70% ja loppuun hiilidioksidia sitten vähäisessä määrin muuta. Joo, okei, kiitos. Olen tosiaan Jukka Lehtonen. Mä olen metenerin pyynnistä vastaava tällä hetkellä. Ja meillä on tämä esitys tällainen kahtiajakoinen. Meillä on Joni Alanko kollega täällä myöskin mukana. Tai Joni ei ole tavallaan, niin kuin Jonilla ei ole metenerijaotto päässä, vaan hän on tällainen kokemusasiantuntijana. Eli tässä on sellainen tausta, että me toimitettiin tuon Alankon tilalla Kurikkaan laitos. Otettiin käyttöön joulukuussa 2021. Ja siinä me jaettiin toimitus sillä, että tilalla oli olemassa siellä rakennusalan yritystoimintaa, kalustoa ja osaamista. Niin me toimitettiin suunnittelu, me toimitettiin kaasulaitteet, niiden asennukset ja automaatio ja yleensä tämä itusähköpuoli. Ja varsinainen rakentaminen vahva sähkö, niin se tuli sitten tilan puolelta. Ja siinä kohtaa Jonihan oli tilan isänä velipoika. Joni hoiti aika pitkälle sitten tämän tilalla tapahtuvan puuhastelun koordinoinnin tekemisen ja sitten myöskin sen käynnistyksen jälkeen hoiti sitä laitosta. Ja meillä kun tässä alkoi tämä Fyöjärven biokaasurakennusprojekti keväällä, niin me saatiin jo sitten projektipäälliköksi, jos hoitaa paikan päällä sitä toimintaa. Ja tosiaan tässä yhteydessä niin Joni kertoo lähinnä niin kuin sen Alangon tilan puolesta niitä kokemuksia, että ei niinkään niin kuin laitetoimittajan puolesta. Ja tuosta metenerin taustasta sen verran, tähän perustuu hyvin pitkälle Erkki Kalmarin pioneerityöenergia. Hän aloitti biokaasun tuottamisen tilansa puitteissa noin 30 vuotta sitten. Ja metenerin perustettiin sitten 2001 toimittaa sitten teknologiaa myöskin ulkopuoliselle asiakkaalle. Me ollaan kohtuullisen pieni toimija. Meillä on liikevaihtoa. Viime vuonna tuli vähän yli 2 miljoonaa. Tänä vuonna tulee ehkä pikkusen enemmän. Et meillä on tällä hetkellä vähän toistakymmentä, ajatellaan 14 ihmistä tällä hetkellä meillä kirjoilla. Ja tästä ehkä jos hypätään tähän, niin me ollaan keskitetty ainoastaan tähän biokaasun ympärillä olevaan liiketoimintaan. Eli meillä on täällä, lähdetään alkupäästä, niin meillä on määrätystekniikat. Nyt ollaan keskitytty aika pitkälle tähän panostoimiseen kulmamääritykseen näihin laitoksiin. Mutta myöskin märkämääräyslaitoksia on toimitettu tuossa vuosien varrella. Sitten toinen tämmöinen painopiste, mikä meillä on ollut tämä jalostuksen kehittäminen. Eli meillähän on itse kehitetty vesipesutekniikkaan perustuvat jalostin sarja. Ja sen huonoin jatkona on sitten taas niin kuin jalostetun kaasun paineistaminen ja kaikki mitä sen jälkeen tulee. Eli kuljetusratkaisut, sitten tankkaus ajoneuvoihin. Ja sitten mikä tässä on aika ilahduttavasti tässä on nyt viimeisten tapahtumien jälkeen kehittynyt myöskin tämä jalostetun ja paineistetun kaasun käyttö erilaisiin muihinkin sovelluksiin. Eli siis on toimitettu paineenalennusta ja tekniikkaa erilaisiin teollisiin sovelluksiin ja myöskin ihan lämmitystarpeisiin. Ja tuon mä haluan näyttää sen takia, koska tässä on nyt sattuneesta syystä ollut jonkun aikaa tilanne, että ketään ei ole enää hirveästi naurattanut, kun on sanottu paikallinen tai kansallinen huoltovarmuus ja paikallinen huoltovarmuus. Ja tässä on niin kuin yksi tämmöinen esimerkki, tämä ei ole utopia, vaan tämä on sellainen keskittymä, mitä tuonne Kalmarin tilan ympärille on tässä kertynyt vuosien varrella. Eli siellä on ytimessä biokaasulaitokset, sekä panostoiminen kuivamääräyslaitos että sitten märkämääräyslaitos, joihin tulee syötteitä sitten ympäristöstä, teollisuudesta, ympäristön pelloilta. Siellä siirretään rasinteita lohkolta toiselle märätteiden muodossa. Laitokset tuottaa biokaasua, jota käytetään sitten muutaman ympäristössä olevan kiinteistön lämmitykseen. Johdetaan putkella kaasua sinne siellä. Se on hyvin yksinkertainen vaihdos. Siellä on kiinteistössä on normaali tällainen battereilla toimiva vesijakoinen lämmitysjärjestelmä. Siellä päästään vanhalla kattilalla, siirretään
öljypoltin kaasupolttimeksi, vedetään sinne kaasuputki ja se toimii. Ja tuotetaan myöskin sähköä sekä tilatarpeisiin että gridiin. Ja siellä on myöskin sitten tämä Suomen ensimmäinen julkinen kaasutankkausasema, mikä toimii edelleen, on toiminut vuodesta 2000, muistaakseni 2004 vuodesta alkaen. Eli tämmöisillä keskittymillä mun mielestä niin pystytään aika pitkälle taklaan sitten tulevaisuudessa, sanotaan näitä huoltovarmuusasioita paljon paremmin. Siellä kiertää ravinteet, siellä kiertää rahat, siellä kiertää työ siinä omassa piirissä. Ei mene hirveästi ulkopuolelta. Tämän panostamisen kuivamäärätykseen en sen enempää puhuttu. Joni kertoo lisää siitä niin kuin, sanotaan ihan niin kuin omasta kokemuksestaan. Sillain voisi todeta, että tuossa mitä nyt Yhäjärvellä on rakentamassa, se on pikkusen erilainen. Sehän tehdään tämmöisiin kaarirakenteen halleihin, eli ne on kokonaan suljettuja laitoksia. Nämä, mitä tässä näkyy, niin nämähän on tällaisia avoimia reaktoreita vielä, missä breffut on suoraan taivasalla. Mutta siellä tosiaan ne tulee täysin umpinaisia, ja siitä tulee muuta keitoista, muun muassa niiden pressujen käsittelyyn, mutta siinä pääsee varmaan sitten jossain vaiheessa ensi kevättä kesää ehkä kattoonkin, miten siellä todellisuudessa toimitaan. Ja tässä on sitten tosiaan muutamia esimerkkejä tässä, että miten tästä jalostettua kaasua voidaan käyttää muihin tarkoituksiin kuin liikennepolttoaineeksi. Eli tuollaisella pienellä kaasukontilla, sillä toimitetaan muun muassa yhteen tämmöiseen tuota hydrauliikkakomponentteja tekevään verstaaseen jäysteenpoistolaitteeseen räjäytyskaasu. Eli he siirtyivät maakaasuverkosta tästä reilu vuosi sitten käyttää biokaasua, mitä tuodaan sinne tuollaisella kontilla sen takia, koska se putkesta tulevan kaasun toimitukset nähtiin siinä vaiheessa aika lailla vaarantuneeksi. Vastaavanlaisia järjestelmiä on toimitettu esimerkiksi erääseen automaalaamoon. Tällä hetkellä ollaan ottamassa käyttöön biolannilla tuosta vastaavaa. Siellä tietysti kontti koko on hiukan isompi. Ja sanotaan niin teollisuuden puolesta, niin tämmöisiä on niin yllättävän paljon kun tulee tämmöistä kiinnostusta toisaalta niin huoltovarmuuden kannalta ja toisaalta sitten, että on selkeästi niin pyrkimys, että halutaan muutenkin fossiilisista eroa. Okei, tässä on sitten esimerkkejä näistä isommista konteista. Ehkä ei mennä siihen sen tarkemmin. Jalostimista sen verran, että me ollaan tosiaan keskitytty ehkä tämmöisiin niin pienemmän kokoluokan laitteisiin, mitä muilla markkinoilla niin kansainvälisillä toimijoilla on. Eli tässä niin meidän taustasta johtuen tällaiset niin maatilakokoluokan laitteet, niin ne on aika pitkälle painotettuna. Tällä hetkellä meillä on työn alla tuollainen 100 kuutioita jaloskin, tämä tulee Yhäjärvelle, ja sitten verstaalla on nyt kaksi tuommoista 150 kuutioita jaloskinta. Nämä tulee myöskin, molemmat menee lypsykarjatiloille sitten biokaasulaitoksen jatkoksi, mutta ne ei tule menee Suomeen. Mutta pysytään edelleen maatalouden parissa. Jos hypätään tässä kohtaa siihen, että annetaan Jonille puheenvuoro, se on varmaan paljon kiinnostavampi, että mitä siihen ihan oikeasti on tapahtunut. On tällainen myyntipuhe. Ja mun puolestani kiitos. Kiitos. Eli mun nimi on Joni Alanko ja olen täällä Alankon maatilalla ollut renkenä Jonin vuotta ja sitten myös autoin heitä rakentamaan sen biokaasulaitoksen. Alankon Sami ja Mari on siinä isäntinä ja emäntinä. Heillä on justiinsa kalkkunalastot yöllä ja rakentavat laajennusta kalkkunatilalle, niin he eivät itse päässeet tulemaan. Noin 12 000 kalkkunaa tosiaan per erä ja 3 kasvatuserää vuodessa. Se päätös tulla niin muuttaa lämmitystä, niin tuli aika lailla siinä öljylämmityksen aikana, että se
30 000 litraa vuodessa on aika raaka määrä, varsin kohottuvilla öljyhinnoilla. Siinä oli pohdinnassa hakekattila tai biokaasu. Sitten siihen päädyttiin justiinsa siihen, mistä on tässä muillakin puhetta, että energia omiin hyppysiin kaikella lailla. Sitten ne mädätteen käyttö sit lannoitteena hyvin tärkeä. Ja myös sitten se pitkäkestoinen ajatus siitä, että se on irrallinen liiketoiminta jossain tulevaisuudessa. Siinä suunnittelussa meillä oli tai heillä oli apuna käytti Envictopoliksen niin apuja ja siinä on huomioitavaa ainakin Sami on laittanut, että ympäristöluvan hakuaika on aika yllättävä. Se kannattaa sen kanssa kannattaa olla ajoissa. Tuo toteutus, niin kuin Jukka tuossa puhuu, että he toteutti sen tekniseen ja automaation. Meiltä oli maatilalta oli meitä oli kaksi renkeä, sitten isäntä itse ja vanha isäntä ja sitten oli kaksi timpuria ja sähköasennukset ostettiin Green Connectilta ja sitten putkiasennukset tuli Alalipastilta. Että kohtuu pienellä määrällä. Ehkä olisi vieläkin pienemmällä määrällä voinut, mutta sitten olisi pidentynyt aikaväli siihen rakentamiseen. Kalkkunanlantaa, kun siinä käytetään, se on kuivaa tavaraa, ellei nyt ole jotakin muuta erikoista sattunut, mutta pääsääntöisesti kuivaa. Ja sitten olkea, nurmea ja heinää, mitä nyt on kierrossa pelloilla. Ja se tuossa kuiva reaktorissa se lannan ja oljen suhje on maksimissaan saa olla kiloina niin kuin sitä lantaa puolet sitä heinän tai sitten peltomassaan kiloista, että se muuten siinä tulee sitten ongelmia, että se on näin havaittu. Tuossa se toimii myös täysin ilman mitään lantoja, että se niin kuin tuossa Demekan mies puhukin, että niin myös tässä kuivareaktorissa, että jos sitä lantaa lisää sinne, niin se nostaa sitä prosentteja, metaanin prosentteja, mutta mitä enemmän siellä on sitä viljamassaa tai olkimassaa, niin sitä enemmän se tuottaa sitä kaasua, se vain on pikkasen matalempaa verrattuna siihen, että jos siellä olisi sitä lantaa. Me ollaan ainakaan testeissä ei ole tullut vastaan, että olisi mitään haittaa siitä meidän kutterin käytöstä siinä kuivikkeena. Että tuo, että me ollaan tosiaan siellä ruvettu lukemaan ihan täysin enemmänkin niin, että puhutaan, että paljonko meidän laitos syö tavaraa, niin se on noin 800 suurkanttipaalia vuodessa. Että sitten se lanta sinne sekaan laitetaan riippuen siitä, että mikä on kiertohetki, että tarvitseeko sitä jonnekin muualle saman tien vai voiko sen laittaa sinne joukkoon. Meillä on 2-400 kuution kuivareaktoria, niihin mahtuu noin 100-150 suurkanttipaalia per reaktori. Ja ne on siellä noin 3-4 kuukautta vähän riippuen. Aina yritetään tämmätä sitä. Katsotaan, että mikä se on tuotto. Se alkaa loppua kohti hiipumaan ja sitten ruvetaan miettimään, että sinne pitää vaihtaa uutta panosta sisälle. Ja sitten pitää vähän katsoa sitä lintujen kiertoa, koska silloin se tehon vaatimus on kaikista suurin, kun tulee uudet tuntuviivat, pitää laittaa hallittava täysille. Ja silloin sitä kaasua pitää olla paljon.
se parhaimmillaan noin 2 päivän panoksen vaihto. Siitä menee noin viikko, että se rupeaa tuottamaan semmoista kaasua, joka palaa liekillä järkevästi, että niin tuota sitten saadaan oikeasti tehoa. Meillä se pääsääntöinen käyttö on kalkkunahallien lämmitys ja sitten maatilainen tuvan lämmitys. Ja meillä on siinä ollut biokaasugeneraattori, mutta siinä oli kanssa vähän samaa hommaa, että halvalla tingattiin ja huonoa saatiin ja se löi itsensä kenttään ja se on kaput ikuisesti se laite. Mutta se kaasuvaatimus on niin, tai lämpövaatimus on niillä kalkkunoilla puntuvikkoaikana niin suuri, että sitä ei ole juuri haikaatu sen perään, että näillä lintutilalla ei ole niin muuta tarvetta kuin lämpöä. Tuossa näkyy tuo massa siinä reaktorissa, että se on ihan vain tuommoista kuokketa tavaraa. Siinä kun oljen kanssa, kun on paljon, niin siinä ajetaan ihan kurottajalle päälle, että vähän saadaan tallottua se sinne. Ja sitten tuohon levitetään sitten letkut ja pressu päälle ja tehdään se ilmatiiviiksi ja sitten sieltä sinne levitellään se bakteeriaine, joka kulkee sitten sen järjestelmän läpi ja tuottaa kaasua. No tässä nimenomaisessa kuvassa me käytettiin, sekoitettiin se tavara apevaunun läpi ja se tuli niin kuin sillä lailla, saatiin se joka paikkaan, mutta nykyään kun on koneketjussa on suurkanttipaalaaja, joka saa esileikattua sen 15 senttiin sen oljen, niin ei tarvitse kuin narut katkaista ja se kurottajalla pökkää sen tuonne, niin silloin se on jo valmista tavaraa ja sitten se on tuumannut, että hän sitten sinne ripottelee sitä lantaa sen vähän niin kuin oman mutun tuntumalla mukaan, että se toimii ihan näinkin, ettei se ei tarvitse olla niin tarkkaa loppujen lopuksi. Hyvä tulee. Siinä on noin 80 megawattia panoksia laskea. Mä komppaan edellistä maanviljelijää ja sanoin, että minä en näistä numeroista oikein hyvä. Mistä toi vaihtelu tulee? Se riippuu oljen tai tuon peltomassan laadusta ja sitten siitä lannan määrästä siellä joukossa, että kun se on vähän niin kuin aina siikun saakun, että kuinka sattuu laittamaan. Hyvä panos setti, niin sitä kannattaa sitten käyttää se 4 kuukautta ja huolempaa. Kyllä, ja nimenomaan siinä on se kalkkunakierto, niin on se suunta. Se on onnistunut se natsa. Joskus paremmin ja joskus tosi huonosta. Sen enempää mulla tässä nyt ei juuri ollut valmisteltuna, mutta jos kysymyksiä vielä tulee. Joo, mä näytän lannoitteen. Kyllä niistä on alkuun otettiin jokaisesta panoksesta otettiin ihan tutkimusnäytteet ja niin mä en pysty sanomaan suoraan, että mikä niissä on, mutta niin se pystyy sen säätelemään sen, että jos tarvitsee juurikin nostaa sitä fosforia, niin sinne laittaa enemmän sitä lantaa. Ja jos on, että ei pelto vedä fosforia, niin antaa olla ihan vain peltomassoilla, niin se menee hyvin sitten sille. Yes. No niin, kiitoksia. Kiitos. Hei vaan kaikki minunkin puolestani ja vähän paljon samanlaisia asioita, mutta vähän skaalattuna isompaan mittakaavaan. Ja tosiaan, jos mä nyt sen verran omasta taustastani sanon, niin mä oon tosiaan työskennellyt 2016 vuodesta asti Atrialla pääsääntöisesti, mutta olen mukana myös tässä Nurmon Bioenergia Oyn hankekuviossa ja tällä hetkellä toimin siis vastuullisuuspäällikkönä.
taustasta, niin mä oon ollut aikaisemmin Biovakka Suomi Oy:llä kehityspäällikkönä, eli biokaasuliiketoiminnassa, ja sitä ennen tota reilun 10 vuotta tehnyt tutkijan ja tutkimusohjelmakoordinaattorin hommia. Silloin oli vielä MTT, mutta nykyinen Luonnonvarakeskus ja sitten Jyväskylän yliopisto. Eli oikeastaan munkin biokaasualla on alkanut, biokaasuhommat on alkanut yli 20 vuotta sitten siellä Kalmari Erkin reaktorista ymppiä hakien ja kokeita tehden, että sinänsä niin kuin samat ihmiset ja yritykset tässä hyvin pitkälti pyörii näiden asioiden parissa. Mutta vähän ensin pari kalvoa ikään kuin Atrian näkökulmassa. Eli meillä Atriallahan isona tavoitteena on ollut jo muutaman vuoden ajan tämä hiilineutraali ruokaketju. Ja siinä tietysti niin kun biokaasulla on niin kun yllättävänkin kohta seuraavassa vuodessa vähän enemmän aika isokin merkitys tämän alkutuotannon päästöjen vähentämisen näkökulmasta. Onneksi tätä matkaa ei ole niin kuin aloitettu tässä muutama vuosi sitten, vaan kyllähän näitä asioita on tehty jo yli 20 vuotta. Niitä on tehty ehkä vähän erilaisesta näkökulmasta, ehkä enemmän sieltä kustannustehokkuutta ajatellen, mutta kuitenkin nämä erilaiset toimet, mitä matkan varrella on tehty, muun muassa rehustuksen suhteen ja viljelyasioiden kehittämisen suhteen, niin nehän ajavat sitä alkutuotannon päästöpottia alaspäin. Ja tietysti asioita on paljon tehty myös tuolla tehtaan puolella. Mutta nyt kun puhutaan näistä eri sektoreiden päästöissä, puhutaan Scope 1, 2 ja 3. Käytännössä ne Scope 1 ja 2 on siis sitä meidän eri tehtaiden sisäpuolella, niin kuin aitojen sisäpuolella tapahtuvaa toimintaa. Ja sitten se Scope 3 on niitä meidän raaka-aineita ja meidän niin kuin omien käsien ulkopuolella tapahtuvia asioita, kuten se alkutuotanto, niin täällä meidän tehtaan porttien sisäpuolella muodostuu meidän konsernin kasvihuonekaasupäästöistä 3,4%. Eli kaikki muu on käytännössä siellä niin kuin muualla. Ja se tietysti sitten tekee sen, että se ei ole sinänsä suoraan meidän käsissä. Eli on vähän erilaiset tavat sitten koittaa mennä niissä asioissa eteenpäin, omien tehtäiden asioita voidaan kuitenkin sitten vaan niin kuin päättää, että nyt vaikka vaihdetaan joku energialähde, mutta sitten emme voida tehdä suoraan päätöksiä tehdä esimerkiksi tehdä tuottajien tekemisten suhteen. Yksi kuva tässä nyt vielä näistä erilaisista lihalajien päästöprofiileista ja miksi se biokaasu sielläkin on niin olennainen. Kaiken kaikkiaan Atria Suomen ketju. Meidän Atria Suomen tuottajat tuottavat noin 20% Suomen kaikesta lannasta, mitä Suomessa muodostuu. Mutta tosiaan niin tuolla lannalla on erilainen merkitys eri tuotantosuunnissa. Eli tuolla kanapuolella niin yli 80% tulee käytännössä sieltä niin kuin rehujen kautta. Ja koska siellä on kuiva lanta, niin se lanta ei ole niin merkittävä. Siellä kuivalannasta ei tule vastaavalla tavalla metaanipäästöjä, kuten lietelannasta. Kuivalannassa ongelma on sitten enemmänkin ammoniakkipäästöt, mutta niitä ei lasketa kasvihuonekaasupäästöksi. Mutta sitten taas niin kuin possupuolella se lanta on selkeästi niin kuin kakkonen, koska siellä on pääsääntöisesti lietelantaa. Ja sitten nautapuolella se merkittävin päästölähde on se aineenvaihdunta. Eli se on noin puolet päästöistä muodostuu, oli kyse nyt sitten maitoketjusta tai pihviketjusta, niin muodostuu sitten sieltä aineenvaihdunnan kautta. Mutta sielläkin kuitenkin sitä lietelantaa tällä nautapuolella muodostuu varsin paljon, ja siellä sitten se on kakkosena tulee tuo lannan päästöpotti sitten tuossa hiilijalanjälki. Tällä hiilijalanjäljellähän me laskemme sitä meidän alkutuotannon niin kuin, päästökuormaa ja siksi, koska tämä lanta on kuitenkin varsin merkittävä tekijä. Oikeastaan niitä harvoja, millä voidaan puhua useista prosenteista ja jopa 10% ja tämmöisistä niin kuin pienentämisistä. Et muuten me aika lailla kyllä kerätään niin kuin tosi pienistä asioista ja varsinkin, koska mehän ollaan tehty Suomessa niin kuin tosi tehokkaasti tätä hommaa jo pitkään, ei siellä enää ole ihan hirveästi tiristettäviä asioita siellä alkupäässä, että mistä niitä vähenemiä sitten ylipäänsä voi haalia.
Mutta jos mennään tähän hankkeeseen vähän tarkemmin, niin tämän hankkeenhan taustalla on Heikas Oy, joka on siis sika-alayhtiö, jolla on sianlihan tuotantoa muun muassa tuossa Kauhavalla. Eli siinä on Heikas ja Kauhaporuk Oy, eli siellä on heillä Jyrki taustalla, mikä on siis ollut myös BioVacta Suomi Oy:n takana. Ja sitten osaomistajana on myös Atria Suomi Oy. Ja tämä hankehan on ollut voisi sanoa, että tämä on yvattu jo ennen kuin mä olen aikoinani mennyt BioVacalle, että tuolla 2007 mä olen itse asiassa ollut vielä Jyväskylän yliopistossa töissä, että aika monta, mutta toki kertoo ehkä nyt tietysti myös siitä, että Jyrki on ollut myös melkoinen pioneeri näissä hankekuvioissa ja vähän ehkä aikaansa edellä, että on ollut niin kuin näkymä siihen, että monenlaista niin kuin intressiä asiaa, mutta että aika ei ole ollut kypsä. Ja tietysti täytyy nyt sanoa, että tämä yvattiin silloin sekä tuohon Nurmoon että Lapualle, ja tämä itse asiassa tämä laitoshankehan on silloin valittiin, että se menee Lapualle ja on kertaalle ja ympäristöluvitettu sinne. Että tämä oikeastaan nousi uudestaan tämä Nurmon sijainti niin vasta nyt sitten tuossa, sanotaan, että 2015-2016 sit tapetille, että olisiko se sitten kuitenkin niinku parempi ja rupeaisiko aika olemaan kypsä tälle hankkeelle. Niin se nousi uudestaan niinku agendalle, koska Etelä-Pohjanmaahan on tietysti niinku ruokamaakunta ja erityisesti toi Seinäjoen seutu on erittäin vahva alkutuotannon ja elintarviketeollisuuden keskittymä ja kuitenkin on tietyllä tavalla huoli siitä, että miten me saadaan niin kuin turvattua tämän alkutuotantotoimintaedellytykset ja kilpailukyky myös tulevaisuudessa ja luotua mahdollisesti nyt lisäarvotekijöitä, millä me pärjätään sitten sekä tässä kotimaan markkinassa ja että kansainvälisillä markkinoilla, koska näistä vastuullisuusasioistahan näistä on niin kuin luotava kilpailuetua meille ja saatava myös lisäarvoa sieltä markkinasta. Ja silloin mä tulin tosiaan Atrialle ja lähdin pyörittämään tuota esiselvityshanketta ja katsoin, että miten tämä nyt sitten lähtisi tässä meillä Nurmon Atrian kupeessa. Eli tässä kuvassa, että täällä on siis meidän Atrian Nurmon tuotantolaitokset ja tuolla on nyt itse asiassa se biokaasulaitossaitti ja tuossa on nyt tuommoinen vähän sateiden jälkeen otettu kuva sieltä saitilta, eli maanrakennus. Pohjatyöt on siis tehty ja saitti on valmiina rakennettavaksi. Tosiaan toi esiselvityshankkeen perusteella kuitenkin niin kun sit katsottiin, että kyllä täällä on selkeästi tarvetta. Sitä lähdettiin enemmän ehkä tarkastelemaan sieltä ravinteiden keskittymisen näkökulmasta. Ja tietysti taustalla oli myös se energia plus liiketoiminnan käynnistyminen ja tarjota alueen tiloille niin kuin mahdollisuus siihen, että ei ole pakko olla sitä omaa peltopinta-alaa tai levitysalaa kaikelle, mutta niin kuin enemmän juurikin siitä, että onko meillä nyt sitten siellä oikeasti niitä ravinnekeskittymiä ja ylijäämäalueita, mistä niin kuin ikään kuin alkutuotantoa syytetään ja siitä niin kuin Itämeren pilaamisesta ynnä muuta. Ja kyllähän se sitten niin kuin osoittautui, että kyllä meillä on ihan kuntatasollakin tarkasteltuna niin kuntia, mihin se lanta ei mahdu oikeasti sinne kasvintuotantoon. Eli käytännössä lantafosforia muodostuu enemmän kuin alueella on fosforille tarvetta. Sen lisäksi kuitenkin ostetaan edelleen väkilannoitteita, vaikka periaatteessa alueella riittäisi lantaa niin kuin tosi niin kuin tasaisemmin jaettuna paljon laajemmalle alueelle. Ja tästä niin kuin lähti ikään kuin, että joo, kyllä, tarve on, ravinteita on syytä siirtää paikasta toiseen ja tämä laitos voisi toimia sitten tässä niin kuin operaattorina ja siirtää sitä lantafosforia sitten sieltä ylijäämäalueelta alijäämäalueelle ja paremmin hyötykäyttöön. Tämä laitos sai asemakaavan, laitosalue siis asemakaavoitettiin plus sitten ympäristölupa saatiin 2019 240 000 tonnia kapasiteetille. Ja silloin samalla haettiin myös rakennuslupakin jo.
Mutta sitten ikään kuin kaikki oli valmiina, mutta tuota, toi sääntelyympäristö täytyy sanoa, että se oli erittäin tuota, niin isossa muutoksessa siinä kohtaa, ja se taloudellisen kannattavuuden ja se projektin saaminen siihen malliin, että se olisi rahoittajien näkökulmasta riittävän varmalla pohjalla, niin tuota, ei ollutkaan sitten ihan helppo rasti. Ja tietysti jos puhutaan niin kuin 50 miljoonaa euroa investoinnista, niin varmaan kaikki ymmärtää, että yksi Sikala-yhtiö sitä ei pysty tekemään niin kuin tuosta noin vaan, että no me nyt tehdään se, vaikka tämä sitten niin kuin vähän epäselvältä näyttääkin. Niin. Siinä sitten jouduttiin jäädä odottelemaan, että miten nämä kaikki jakeluvelvoitteet ynnä muut tässä nyt sitten oikeasti pyörähtää, että minkälaisia verotasoja sieltä biokaasulle tulee. Sitten tuli korona, sitten tuli Ukrainan sota ja kummakin sekoitti kummasti niin kuin energiamarkkinaa ja hinnoittelua ja sumenti sitä näkymää ja taas oltiin hirveän varovaisia kaikki rahoittajat ja muut, että mitä tässä nyt tapahtuu. No, nyt on tietysti nähtävillä ikävä kyllä taas niin kuin tietynlaista niin kuin säätöä tässä sääntelyympäristössä, mikä ei niin kuin tämmöisiä isoja laitoksia, jotka oikeasti tämän tyyppiset laitokset pyörii energiamyyntitulojen varassa. Aikaisemmin niin kuin biokaasuliiketoiminta on pitkälti näissä keskitetyissä, ne on niin kuin jätteenkäsittelylaitoksia, ne on pyörinyt sen jätteenkäsittelyporttimaksujen varassa, joka on niin kuin tavallaan ennakoitumpi virta. Siihen ei vaikuta tämmöiset niin kuin globaalit epidemiat tai tota sääntelyympäristö niin paljon, niin se on niin kuin haasteellista saada sitä palettia kasaan. Mutta nyt ollaan kuitenkin siinä tota tilanteessa, että sopimuksia tehdään sekä tota, tilojen kanssa että myöskin tuota, kiitoksia, että myöskin tota meidän laitetoimittajien kanssa. Viimeistellään sopimusneuvotteluja plus sitten tota, on noita jatkourakoita sitten. Erilaisia urakkoja on rajattu ja mitä urakoita lähdetään nyt sitten kilpailuttamaan ja tarkoitus on ja tavoite, että rakentaminen jatkuu keväällä 2024 nyt sitten talven jälkeen ja että laitos olisi ylös ajossa sitten loppuvuodesta 2025. Ja tosiaan tässähän on kyse yhdestä Suomen suurimmasta lantakeskittymästä ja tuota, kaikkeen kaikkiaanhan tällä Etelä-Pohjanmaalla muodostuu noin 2 miljoonaa tonnia lantajakeita. Tässä nyt on laskettu vaan proisku, sika ja nauta tuohon yhteen. Ja energiasisältö on karkeasti 440 gigawattituntia. Ja tämän laitoksen kapasiteetti on kuitenkin vain noin 27% tämän alueen energiasisällöstä. Niin, lisäksi me nyt tuossa vähän pidetään niin kuin holdissa ajatusta myös, että meille voi tulla nurmibiomassaa, jos me tarvitaan niin kuin energiaa lisää, mutta tähän nurmeen liittyy tiettyjä kestävyyskriteerin laskennan monimutkaisuuksia, sanotaanko näin, siihen on kyllä tänä kesänä saatu vähän lisää selvyyttä, mutta kuitenkin niin se ei voi niin kuin määräänsä enempää käsitellä, joskaan ei teknisestikään välttämättä pysty ottaa vastaan, mutta kuitenkin niin, että pysytään tota kestävyyskriteerien edellyttämissä päästövähenemissä. Mutta tuossa noin tuota 50 kilometrin säteellä niin tuota 274 tonnia on tuota kiinnostusta käsittelyyn. Laitos on siis tosiaankin tulee tuottamaan siis nesteytettyä biokaasua ja sitten erityyppisiä kierrätysravinnetuotteita. Meillä tulee tähän nyt siis mälätysjäännöksen jatkokäsittely. Mä kerron tuossa vähän myöhemmin vähän lisää sitten, että minkä tyyppisiä tuotteita sieltä tulee, mutta käytännössä siis voidaan tuottaa silkkaa mälätysjäännöstä, voidaan tuottaa niin sanottu nestejaetta ja kuivajaetta, plus sitten myöskin sitä väkevöityä nestejaetta.
Eli kun lähdetään rakentamaan tämmöistä isoa laitosta, se väkevöinti on niin kuin olennainen osa sitä prosessia, että me voidaan, että meidän ei tarvitse kuljettaa sitä kaikkea massaa pois sieltä laitokselta, mitä sinne laitokselle on tuotu. Tarkoitus on, että syötteiden keskimääräinen kuiva-ainepitoisuus, siis se kun ne miksataan yhteen, laitoksen syötyssä on noin 12%. Sitten tuosta puhdistuksesta ja nesteytyksestä sen verran, että kun mennään nesteytyksen puolelle, niin meille tulee amiinipesu sinne. Eli nesteytys vaatii puhtaampaa kaasua ja vesipesulla siihen ei päästä. Mahdollisuus olisi myös vesipesu plus tämmöinen polishing-yksikkö sitten siihen vielä, mutta näin kun lähdetään uutta laitosta rakentamaan, niin amiinipesuri on sitten se nesteytyksen alla oleva ja sen hyvä puoli on myös se, että betaanivuodot on pieniä siinä. Tuossa on vielä vähän massatasekuvaa tarkemmin, että mitä siellä laitoksella tapahtuu sekä niin kuin massojen että ravinteiden suhteen, typen ja fosforin suhteen. Nyt ensimmäisessä vaiheessa meillä tulee menemään siis tämä puhdistettu niin sanotusti jätevesi sieltä haihturilta, niin tulee mennä jäteveden puhdistamolle. Tämä tuli nyt siinä ympäristöluvitusvaiheessa. Mehän oltiin hakemassa niin kuin maastoon laskemislupaa, mikä me on niin kuin aikaisemminkin jo tuolla Vehmaan laitoksella toteutettu. Se on biovaka-aikana, mutta se aiheutti sen verran, koska sanoa semmoista niin kuin kauhistusta, kun alkaa tulla jotain mitattavaa laitokselta ulos ja sitten me todettiin, että meidän on helpompi lähteä tässä liikkeelle, kun me kuitenkin nyt sitten pistetään se vesi sinne puhdistamolle. Me ei tietenkään siinä kohtaa puhdisteta tätä ihan yhtä pitkälle kuin silloin, jos se menisi maastoon, koska jäteveden putsari ei halua niin puhdasta vettä, se pistää niiden prosessiin sekaisin, jos me se ihan akkuvedeksi asti vedetään. Mutta tällä lähdetään liikkeelle, mutta joka tapauksessa me saadaan käytännössä sitten niin kuin kaikki meidän pesuihin ja laimennuksiin ynnä muun polymeerin valmistuksiin tarvittavat vedet sitten tuolta niin kuin laitoksen kierrosta, eikä me juuri käytännössä sitten niin kuin puhasta vettä siellä laitoksella tarvita juuri ollenkaan. Ja jos nämä on nyt tämmöisiä niin kuin laskennallisia, että jos kaikki koko ajan pyöritettäisiin koko prosessia, tuommoisia niin kuin massamääriä sieltä tulisi, mutta nyt sitten vähän riippuu siitä, että miten me tässä edetään, mikä se lopulliset niin kuin noiden tuottajien kanssa tulee olemaan ne lantasopimukset, minkä tyyppistä tuotetta he haluavat takaisin, niin vähän riippuu sitten, että pyöriikö meillä tämä haihdutusprosessi täällä sitten kaiken aikaa vai ei. Onko se liiketoimintaidea se, että ei ole mitään porttimaksua, että sitten tuottajat tuottaa ja kenen kustannuksessa logistiikka? Mä kerron kohta lisää, mutta käytännössä tänne tulee joitain porttimaksullisia jätejakeita, eli pääsääntöisesti tulee olemaan lantaa, mutta sitten jonkin verran elintarviketeollisuuden sivuvirtoja ja osassa niistä on jonkinmoinen pieni porttimaksu, mutta se on käytännössä ihan niin kuin voi sanoa, että jos on tuommoinen perinteinen jätteenkäsittelylaitos, niin sen äkkiä sen liikevaihdosta 95% tulee porttimaksuissa, niin tässä se pyörähtää sitten toisinpäin, että se energia on se, millä energia ja energiahinta, ja sen takia ne kaasusopimukset on erittäin tärkeitä, että siitä saadaan riittävä volyymi riittävän pitkäksi aikaa riittävällä hinnalla sidottua ja myytyä, että se on niin sanotusti bankable se projekti, eli rahoittajat sitten lyhää leiman papereihin. Tuossa on vähän havainnekuvia, miltä siellä tulee näyttämään, eli tontille ajetaan, siellä on kaksi liittymää, mutta tuossa tulee olemaan valvomo ensin tuossa kautta vähän toimistoneukkari, ja sitten siellä on varsinainen jätteen vastaanotto tai lannan vastaanotto, miten se sanotaan, tuossa on niin kuin sekä kiinteämmälle tavaralle että sitten jätelannoille. Ja
Tässä on vähän eri suunnasta, eli periaatteessa tuolta tulee autot sisään ja sitten ne lähtee pois, mutta sitten on niin kuin esisekoitussäiliöitä. Tässä tulee olemaan kolme reilu 8000 kuution reaktoria nyt ensimmäisessä vaiheessa, sitten on pari varastot reaktivedelle ja mädätysjäännökselle tuossa perässä, ja täällä perällä on sitten lämpölaitosta ja haihturia ja kiintoainevarastoa. Ja tosiaan tässä on nyt varauduttu sitten siihen, tämä jo rakennetaan lähtökohtaisesti 360 000 tonnin virtaamalle, mutta tässä on nyt sitten varauduttu suunnittelussa, että tämä nyt voidaan kertaalleen vielä tuplata tämä laitoksen kokoluokka sitten tuohon, että lisätään muutama reaktori tuohon lisää. Et muuten pitkälti mennään samoilla putkilla. Onko tuo jepuori niin kuin tänne suuri? Nyt on niin kuin tupla kapasiteetti. Täällä on kolmin, nelinkertainen tuo kaasutuotettu jepuori. Joo, otapa nytte. Onkohan jepua nyt enää ihan suuri? Kyllä tuolla taitaa kelaa tässä nyt, että mitä nuo kasumin nykyiset laitokset kaiken kaikkiaan on, mutta siis se on samoja kokoluokkia, siis on aika paljon näitä niin sanottuja 100 000 tonnin laitoksia, että tämä on suurempi. Mutta tämä on niinku syynä myös se, että nyt kun mennään sinne energiavetoiseen liiketoimintaan, niin se tietyllä tapaa tässä biokaasuliiketoiminnassa on vähän semmoinen ominaisuus, että tämä investointikustannukset putoaa aika merkittävästi, kun mennään kohti isompaa kokoluokkaa. Että oikeasti niin kuin vielä, kun tämän olisi voinut heti pistää niin kuin tuplakokoiseksi, niin näyttäisi taas paljon paremmalta, mutta hei, jostain täytyy nyt sitten kuitenkin aina se myös, että asiat monimutkaistuvat, mitä isompaan kokoluokkaan mennään. Ja me ollaan laskeskeltu, tämä on siis päästövähenemäpotti, tämä ei tule kenellekään yksittäiselle toimijalle tämä vähenemä, eli tämä jakautuu, mutta ikään kuin sillä tämän laitoksen vaikutus tällä alueella eri toimintoihin, ja voisi sanoa, että noin niin kuin globaalista näkökulmasta niin kuin kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiseen, niin voidaan korvata siis dieseliä esimerkiksi, vastaa 12 miljoonaa litraa dieseliä laitoksen energiantuotanto. Jos me pystyttäisiin tuolla turvemailla tarjoamaan vaihtoehto sille nurmelle niin kuin käyttäjänä, eli me voitaisiin käyttää sitä nurmea ja vaihtaa niitä yksivuotisissa viljelyssä olevia turvepeltoja nurmenviljelyyn, me voitaisiin saada sieltä aika merkittäviä päästövähenemiä Etelä-Pohjanmaalle. Sitten yksi iso on myös se tosiaan tämän lietelannan käsittelystä tulevat päästövähenemät, mutta se tarkoittaa myös silloin, että se lanta saadaan sinne laitokseen tuoreena, ennen kuin se on sitten ollut siellä varastossa siellä tiloilla ja ehtinyt päästellä ne metaanit sinne taivaalle, että se pitää saada myös sillä lailla se logistiikka toimimaan niin kuin nopeasti. Hiilidioksiditalteen, jos me otetaan se biokaasupuhdistuksessa eroava hiilidioksidi ja hyödynnetään se uudelleen, niin siellä on päästöpotentiaali, sehän olisi sitten niin sanottuja vihreitä hiilidioksidia, niin se on meillä tässä myöskin niin kuin mahdollisuutena mukana, ei investoinnissa vielä. Mutta sehän tulee niin kuin sieltä erillisestä putkessa, että se voidaan jälkeenpäin sitten katsoa, miten se homma etenee. Ja sitten tietysti myös tuolta typen käyttökelpoisuuden parantamisen ja fosforin optimoinnin kautta, niin täältä pystytään sitten myöskin saamaan päästövähenemiä suoraan sieltä väkilannoitteiden korvaamisen kautta, näin niin kuin aluetasollakin tarkasteltu. Eli tämä ei ole nyt siis niin kuin energiayhtiö sinällään, joka keksitty pelkkää energiantuotantoa, vaan tarkoituksena on tukea tuottajia siinä lietelannan tehokkaassa käsittelyssä. Ja meillä on niin kuin lähtökohtana se, että me tarjotaan kolmea erityyppistä niin kuin mallia tuottajille.
Eli voi olla niin kuin tuossa lyhyemmällä säteellä laitokselta niin malli, jossa ikään kuin lanta käy siellä laitoksella ja palautuu tilalle. Jos tilalla ei ole mitään ikään kuin heillä on peltoa ja intressejä, se lanta käyttää edelleen omilla lohkoilla, niin sitten se palautuu mädätteenä ja tämä on 0 euroa kustannus sitten sille tuottajalle, kun se lanta käy siellä meidän laitoksella niin 30 kilometriin saakka. Ja tuottaja saa siitä sitten sen hyödyn, että se esimerkiksi se typpifosforisuhde siinä lannassa on huomattavasti kuitenkin jonkun verran parempi, eli liukaisen typen määrähän nousee ja sitä kautta se tosiaan, niin kuin Ilpo tuossa kertokin, niin väkilannoitteiden käyttömäärät vähenee. Sitten jos mennään tästä 30 kilometristä pidemmälle, niin sitten aletaan puhua, täytyy ottaa logistiikkakustannusten mukaan ja se on tuommoinen 0,08 euroa per tonni sitten per kilometri sen jälkeen se kustannus. Sitten jos halutaan päästä osasta fosforia eroon, niin se voidaan poistaa meillä lingolla ja palautetaan sitä rejektivettä tai nesteosaa, jossa on siis varsin vähän fosforia suhteessa typpeen. Ja tällöin sitten me veloitamme siitä käsittelyvelotuksen, eli polymeerikustannuksen 3 euroa per tonni. Noin karkeasti sanotaan, että tämä tietysti vaikuttaa vielä mikä se polymeerin hinta nyt sitten on, mutta noin karkeasti 3 euroa per tonni. Sitten tuottaja voi jättää myös sen lannan kokonaisuudessaan tänne laitokselle käsiteltäväksi, eikä ota vastaan mitään. Tai sitten jättää sen ja sitten voidaan katsoa, että jos se palautellaan sitä typpifosforikonsentraattia väkevöityä tavaraa, niin miten se sitten menee. Mutta kuitenkin sitten tämmöinen tilanne, että se tuottaja jättää sen lannan kokonaan meille eikä ota mitään vastaan, niin siis se on luokkaa 7 euroa per tonni sitten se käsittelykustannus. Niin tämmöisillä yhdistelmillä nyt sitten koitetaan hakea ikään kuin sitä, että jokainen tila on vähän omanlaisensa niiden omien peltoon lohkojen tarpeen ja muiden levitysalueiden tarpeen kannalta, niin että löytyy se sitten optimaalinen ratkaisu kaikkien kannalta. Ja Eero kävikin näitä läpi, eli tässä vielä voisi sanoa, että yhteenvetona se, että tosiaankin niin raakalantaa verrattunahan se kasveille käyttökelpoisen liukaisen typen määrä on isompi kuin raakalannassa, kun se on biokaasulaitoksessa käynyt. Ja se liukaisen type ja fosforisuhde on siten parempi ja voi vähentää levityspinta-alan tarvetta, jos sitä pellossa sitä fosforia on vähän sitten on jo entisestään merkittävästi. Ja sitten se on tasalaatuista juoksevampaa, imeytyy maahan nopeammin ja eikä jää esimerkiksi oraiden pintaan sitten samalla tavalla. Ja sitten toi levityksen yhteydessä, kun sitä on palautettu sinne, varastoon, niin se varastosekoituksen tarve vähenee merkittävästi, eli se menee paljon helpommin sekaisin siinä kohtaa, eli energiankulutus siinäkin vaiheessa vähenee. Ja tosiaan se on hygienisoitua, meillä hygienisoidaan kaikki raaka-aineet, menevät hygienisoitu yksikön läpi, tosiaan rikkakasvisiemenet myös tuhoutuu, ja ylipäänsä levityksen hajuhaitathan vähenee merkittävästi, eli yli 90% hajuaiheuttavista yhdisteistä hajoaa tässä biokaasuprosessin aikana. Se on tietysti huomioitava tässä levitysvaiheessa, sitten kun me ollaan aina, kun me ollaan biokaasulaitosten lopputuotteiden kanssa tekemisissä, niin on preferoitava niin kuin sijoittavia ja muuttaavia menetelmiä, koska tuon tavaran pH nousee verrattuna raakalantaan niin siinä prosessoinnin aikana. Eli toisin sanoen me voidaan myös hyvin helposti hävittää se saavutettu typen liukastuminen, jos me hajalevitellään ja roiskutellaan ja turhaan lutrataan sen lannan kanssa, eli se häipyy taivaan tuuliin ammoniakin päästöinä sitten se saavutettu hyöty, jos ei sitä sitten viedä myös sinne peltoon niin kuin fiksusti.
No, meillä on tietysti kuljetuskalustoa pyritään, tässä on nyt ihan vaan haalittuja kuvia, mutta ja vielä vähän muutenkin tarkastelussa, että mikä se meidän mahdollisimman tehokas logistiikkavaihtoehdot sitten on ja miten minkä tyyppisellä ratkaisulla me tuolla laitoksella sit loppupeleissä ihan aidosti tullaan toimimaan, koska meidän täytyy tietenkin myös nämä bioturvaan liittyvät asiat miettiä todella tarkkaan tämmöisellä isolla laitoksella, että vaikka meillä kaikki hygienisoidaan, kaikki massat, eli lopputuotteet on sitten varmasti niin kuin puhtaita, mutta sitten se, että ei me voidaan myöskään levitellä tilojen välillä mahdollisia tautiriskejä, niin ne pitää tässä katsoa tosi tarkkaan. Ja siinä on nyt arvioituja ominaisuuksia niillä massoilla, mitä me nyt tässä tällä hetkellä arvioidaan, että meidän laitokselle nyt sitten oikeasti tulee. Tämähän tietysti voi niin kuin matkan varrella vuosien kuluessa hiukan myös niin kuin elää, mutta toi ensimmäinen on siis se ihan se silppimäärätys jäänyt, jolle ei ole sinänsä tehty mitään, ja sitten tämä nestejae on se Lingolta tuleva massa, mistä on fosforia poistettu, ja sitten on tämä on se Lingolta tuleva toinen, puhutaan niin kuin kuivajakeesta, lannuttavasta maanparannusaineesta, ja sitten on tämä väkevöity neste, missä on sitten myös rikkiä merkittävästi, koska mehän käytetään rikkihappoa sitten siihen typen sitomiseen siinä vaihturilla, eli on myös rikkilannote. Ja tietysti näin biokaasulaitoksen kiinteimpien massojen osalta on hyvä huomioida se, että kun se analysoidaan vesiliukoisena typpenä, niin käytännössä sieltä orgaanisesta typestä kuitenkin, tai siellä on niin kuin semmoista heikosti sidoksissa olevaa typpeä, että useimmiten kuitenkin parikymmentä prosenttia enemmän on se todellinen kasveille käyttökelpoinen typen määrä kuin mitä siinä vesiliukoisena typpenä on analysoitu. Mutta se, jos niin kuin herää kiinnostusta meidän lopputuotteita kohtaan tai lähtee miettimään yhteistyötä laitoksen kanssa, niin muuhun voi toki olla myös yhteydessä, mutta myös sitten niin kuin Jyrki hoitaa sitten noita sopimuskuvioita tarkemmin. Kiitoksia. Kyllä, kiitos.